Hyvät ystävät, tervetuloa EK:n kevätkokoukseen. Ja ensimmäisenä EK:n hallituksen puheenjohtaja Pekka Lundmark. Kiitoksia, hyvää iltapäivää, hyvä seminaari yleisö ja tervetuloa tosiaan tähän EK:n kevätseminaariin. Kun me tiedetään, niin meidän maassamme kasataan tällä hetkellä hallitusta seuraavalle 4 vuodelle. Tällä tulevalla hallituksella on edessään erittäin haastavia päätöksiä, joilla vaikutetaan työpaikkojen syntymiseen ja Suomen kansainväliseen menestykseen. Kansainvälisen talouden tila on koko ajan synkentymässä. Maailmantalouden kasvu jatkuu perusennusteiden mukaan vielä kohtalaisena, mutta riskit selvästi heikommalle kehitykselle ovat merkittävät. Kauppakonfliktit ottavat parhaillaan uusia kierroksia, poliittinen epävarmuus on monilla avainmarkkinoillamme huomattavaa ja talouspoliittinen ympäristö on edelleen hyvin poikkeuksellinen. Kun maailmalla tuulee, on hyvä, jos voimme pitää kansallisen toimintaympäristömme vakaana siltä osin, kun se globaalissa taloudessa on mahdollista. Suomen taloudessa viime vuodet ovat olleet aiempien menetysten kiinnikuromisen aikaa. Jäimme vuosikymmenen alussa pahasti lähtötelineisiin samalla, kun kasvu käynnistyy lähes kaikkialla muualla. Kärsimme finanssikriisistä ja sitä seuranneesta eurokriisistä paljon enemmän kuin monet tärkeimmistä kilpailijamaistamme. Rakennemuutos on ollut kivuliasta, eikä menetettyä kustannuskilpailukykyä ole ollut helppoa palauttaa. Talouden käännyttyä kasvuun tilanteemme on kuitenkin lähes kaikilla mittareilla alkanut parantua. Bruttokansantuote kasvaa jo 4 vuotta. Euroalueen keskiarvoa nopeammin ja erityisesti työllisyyden kehitys on ollut ilahduttavan myönteistä. Työllisyysaste on noussut yli 72%, mitä useimmat asiantuntijat pitivät vielä 2 vuotta sitten epärealistisen korkeana tavoitteena. 4 vuotta sitten Suomen kilpailukykyvajeen arvioitiin olevan 10–15% välillä esimerkiksi Ruotsiin, Saksaan ja euroalueen keskiarvoon nähden. Kilpailukykysopimus, sitä seurannut liittokierros sekä suhdanteiden elpyminen ovat kohentaneet tilannetta huomattavasti. Ei kilpailukykymme ole vielä kuitenkaan erinomainen ja tehtävä on paljon tulevinakin vuosina. Kilpailijamaiden etumatka Suomeen verrattuna on kuitenkin kutistunut reippaasti, vaikka eroa esimerkiksi Saksaan on vielä kurottavana. Nyt meidän on kiinnittävä kaikki huomio siihen, että tuemme talouden pysymistä elpyvällä uralla. Kun maailmantalouden veto heikkenee, positiivisen vireen ylläpitäminen vaatii yhä enemmän meiltä itseltämme. Paras keino varautua maailmantalouden epävarmuuksiin onkin Suomen ja suomalaisten yritysten terävä kilpailukyky ja maksimaalinen ketteryys. Ainoastaan näin voimme nostaa edelleen työllisyyttä, tarjota yrityksille kasvun edellytyksiä ja näin rahoittaa vanheneman väestön tarvitseman hoivan. Kilpailukyvyn parantamista ja joustavuuden edistämistä onkin tuettava niin hallitusohjelman toimin kuin tulevalla työmarkkinoiden liittokierroksella. Innovaatioilla ja sitä tukevalla politiikalla on tässä aivan keskeinen rooli. Vanha mantra siitä, että pienen talouden tärkein kilpailukykytekijä on osaaminen, pitää edelleen paikkansa. Tuleva hallitus voi edistää ilmastonmuutoksen torjuntaa tavalla, joka tarjoaa monia mahdollisuuksia yrityksille ja niiden uusille innovaatioille. EK on asettanut tavoitteeksi sähköisen Suomen edistämisen. Muun muassa Euroopan komission skenaarioiden mukaan sähkö näyttelee aivan keskeistä roolia yhteiskunnan päästöjen vähentämistalkoissa. Tavoittelemmekin muutosta, jossa sähköverotuksessa siirryttäisiin yritystoiminnan osalta pitkällä aikavälillä yhteen veroluokkaan, joka olisi sama teollisuudelle ja palveluille, ja tämä verokanta asetettaisiin EU:n sallimaan minimiin. Tämä muutos tukisi sähköistymiskehitystä ja tasoittaisi myös kilpailutilannetta naapurimaan Ruotsin suuntaan, jossa teollisuuden sähkövero on jo EU:n energiaverodirektiivin minimitasolla. EK:n viimeisimmän suhdannebarometrin mukaan suhdannetilanne on vielä kohtuullisen hyvä, mutta suhdanneodotukset ovat heikentyneet voimakkaasti. Tämä yritysten palaute tulee Säätytalolla ottaa vakavasti. Viestit kertovat, että siellä kaavaillaan veronkiristyksiä. Sanottakoon nyt selvästi, veronkiristykset etenkin yrittäjille ja omistajille olisivat tässä tilanteessa totaalista myrkkyä. Nyt jos koskaan olisi aika arvioida verotusta liiketoiminnan näkökulmasta niin kotimaisen kuin kansainvälisen ja varmistaa, ettei verotuksen kautta aseteta esteitä liiketoiminnan kehitykselle ja investoinneille. Esimerkkeinä mainittakoon korkovähennysrajoitukset ja digitaalisen talouden verotus. EK:n laajan yrittäjäpaneelin mukaan
johon itse asiassa vastasi lähes 500 yrittäjää. Jostain syystä luottamus uuteen eduskuntaan on matalalla. Noin 80% vastaajista ei tällä hetkellä luota eduskunnan kykyyn tehdä yrittäjyyttä edistäviä päätöksiä. Uuden hallituksen täytyy tehdä hartiavoimin töitä, jotta yrittäjien, niiden, jotka tekevät päätöksiä investoinneista ja työllisyydestä, luottamus palautuu. Hyvät kuulijat, uusi työmarkkinakierros alkaa ensi syksynä. Neuvottelut käydään liittokohtaisesti EK:n sääntömuutoksen jälkeen omaksutun uuden mallin mukaisesti. Kierroksen avaavat vientialat. Ja näissä neuvotteluissa on ensiarvoisen tärkeää saavuttaa sopimusratkaisu, joka turvaa yritysten kansainvälisen kilpailukyvyn. Viennin avauksen jälkeen käytävissä neuvotteluissa tehdään ratkaisut kunkin alan omista tarpeista lähtien, mutta niin, että vientialojen ratkaisu asettaa kustannuskaton, jota muiden ei tule ylittää. Tämä on suomalaisten yritysten ja työntekijöiden ja koko Suomen pitkäaikaisen edun kannalta välttämätöntä. Terveisenä Säätytalolle ja hallituksen muodostaja Antti Rinteelle haluan vielä sanoa, että mikäli, nyt korostan tässä sanaa mikäli, hän edelleen yhdessä muun AY-liikkeen kanssa toivoo paluuta keskitettyihin tuporatkaisuihin, on EK:n vastaus yksiselitteinen ei. Paluu tupomaailmaan olisi täysin väärä liike tilanteessa, jossa meidän tulee päinvastoin lisätä työelämän joustavuutta ja edistää paikallista sopimista. Teknologia, digitalisaatio, tekoäly tuhoaa työpaikkoja, mutta samalla tarjoaa huimia uusia mahdollisuuksia. Suomella ja suomalaisilla yrityksillä on vaikkapa nyt taannoisen McKinseyn tutkimuksen mukaan kaikkein parhaat mahdollisuudet koko maailmassa hyödyntää nämä uuden teknologian mahdollisuudet, mutta vain, jos joustavuus ja päätöksenteko viedään aidosti työpaikoille. Suomessa vallitsee laaja yhteisymmärrys siitä, että paikallisen sopimisen edistäminen on myönteinen ja tärkeä asia. Tunnistetaan, että siten yksittäisten yritysten ja henkilöstön tarpeita edistävät ratkaisut kyetään tekemään parhaiten. Paikallisen sopimisen mahdollisuuksia onkin lisätty työehtosopimuksessa viime aikoina. Paikallisesti sovittavien palkkaerien osuus oli viime kierroksella kaikkien aikojen suurin. Olemme silti esimerkiksi Ruotsia selvästi jäljessä ja toivon, että tässä asiassa saavutetaan merkittäviä edistysaskelia tulevalla neuvottelukierroksella. Työnantajat sitoutuvat työehtosopimuksessa tiettyihin vähimmäistyöehtoihin. Tämän vastikkeeksi työntekijät muun muassa sitoutuvat työrauhaan. Valitettavasti työrauha toteutuu Suomessa edelleen puutteellisesti. Vaikka laittomien lakkojen määrä on jonkin verran laskenut, niitä on edelleen runsaasti Ruotsiin verrattuna ja poliittiset työtaistelut aiheuttivat viime vuonna merkittäviä vahinkoja yrityksille. Työehtosopimusjärjestelmämme uskottavuuden ja toimivuuden kannalta on tärkeää, että työrauha vallitsisi tulevaisuudessa sopimuskauden aikana nykyistä selvästi kattavammin. EK edellyttää, että hallitus käynnistää työrauhalainsäädännön uudistamisen tavoitteena kilpailijamaidemme tilanne. Emme saa antaa kilpailuetua tässäkään asiassa vaikkapa Ruotsille ja Saksalle. Hyvät kuulijat, ensi sunnuntaina valitaan edustajat Euroopan parlamenttiin. Tulevalla 5-vuotiskaudella tehdään merkittäviä päätöksiä ja valintoja. Yksi ehkä kaikkein tärkeimmistä on ilmastonmuutoksen hillitseminen niin, että ihmisten hyvinvoinnille on kohtuulliset edellytykset myös tulevaisuudessa. Tehtävä vaatii eurooppalaista ja maailmanlaajuista yhteistyötä. Kansalaiset antavat ilmastotoimiin vahvan valtuutuksen. Ilmastonmuutoksen torjuntaa pidetään yhtenä EU:n kaikkein tärkeimmistä tehtävistä. Eurobarometrikyselyn mukaan eurooppalaisista noin 85% on sitä mieltä, että ilmastonmuutoksen torjuminen ja tehokkaampi energiankäyttö voivat luoda talouskasvua ja uusia työpaikkoja Euroopassa. EU:n energiapolitiikalla tavoitellaan kilpailukykyistä Eurooppaa, energian saatavuuden varmistamista sekä energiatuotannon ja käytön aiheuttamien ilmasto- ja ympäristöhaittojen vähentämistä. Eurooppalainen elinkeinoelämä tukee näihin tavoitteisiin pyrkimistä. EK on ollut pohjoismaisten sisarjärjestöjensä kanssa keskeisesti viime aikoina muokkaamassa Business Europein energia- ja ilmastopoliittisia linjauksia ja viemässä niitä kunnianhimoisempaan suuntaan. Olemme ohjaamassa tätä kehitystä, emme jarruttamassa. Euroopassa työ on lähtenyt hyvin liikkeelle. Tämän vuoden aikana on päätettävä EU:n ilmastotavoitteesta vuodelle 2050. Meidän mielestämme EU:n pitäisi sitoutua hiilineutraaliin yhteiskuntaan 2050 mennessä.
Jäsenmaat eivät ole kuitenkaan vielä yksimielisiä siitä, onko tavoite realistinen ja voidaanko siihen sitoutua. Meidän mielestämme pitää voida. On tärkeää, että Euroopan komissio ja parlamentti pääsevät ensi viikon vaalien jälkeen nopeasti työn alkuun. Suomella on tässä puheenjohtajana paikka pelin rakentajana. Euroopan on löydettävä keinot sitouttaa maailman muut suuret taloudet kasvihuonepäästöjen vähentämiseen. Euroopan kasvihuonepäästöt on noin 9% maailman päästöistä. EU voi kulkea edellä, mutta ei voi yksin tehdä riittävästi ilmastonmuutoksen hillitsemiseksi. Kiina, Intia ja Yhdysvallat on saatava mukaan vähentämään päästöjä. EU:n on käytettävä neuvotteluvoimaansa sen varmistamiseksi, että kaikki tekevät osansa maailmanlaajuisissa talkoissa. Kun EU on yhtenäinen, se voi onnistua. Kuulemani mukaan Suomi on kokoaan suurempi vaikuttaja Euroopan unionissa. Tämä edellyttää hyvien ja osaavien suomalaisten vahvaa panosta Brysselissä. Sen enempää äänestysohjeet antamatta ehdotan tai oikeastaan edellytän, että ainakin kaikki tänään tähän tilaisuuteen osallistuvat käyvät äänestämässä sunnuntaina, jos ette ole sitä jo ennakkoon tehneet. Oikein paljon kiitoksia ja antoisaa seminaaria. Hyvät naiset ja herrat, nimeni on Taneli Lahti, olen EK:n EU-asioiden johtaja. Työskentelen tuolla lähinnä Brysselissä, vedän Brysselin toimistoa. Ja EK:lla ja edeltäjillään on ollut Brysselissä toimisto vuodesta 1974. Ja ne syyt, minkä takia ne toimisto sille aikoinaan perustettiin, on edelleenkin aivan valideja ja samoja. Kuten puheenjohtaja Lundmark äsken totesi, Suomelle ollaan paraikaa muodostamassa uutta hallitusta ja siihen liittyen lähipäivinä tehdään valintoja, jotka vaikuttavat suoraan kaikkien meidän elämään ja meidän työhömme. Miksi nyt sitten kuitenkin EK päättää kevätkokouksessaan keskustella lähinnä Euroopasta, Euroopan unionin tulevaisuudesta? Miksi me korostamme Eurooppa-vaalien merkitystä? Syyt on samat, jonka takia aikoinaan toimisto Brysselin perustettiin. Suomen ulkomaankaupasta 2/3 käydään EU:n sisämarkkinoilla, sisämarkkinasäännöillä. Lopulle ulkomaankaupalle neuvottelemme säännöt ja puitteet yhteisesti osana EU:ta. Suomalaisten yritysten ulkomaisista sijoituksista yli 80% on Euroopan unionin sisällä. Ei siis ole samantekevää, kuinka Euroopan unioni voi, kuinka yhteiset säännöt toteutuvat, kuinka yhtenäisesti kykenemme edistämään etujamme maailmalla. Kuluneet 5 vuotta on ollut monin tavoin Euroopalle myöskin hyviä ja meille siinä samalla. Euroopan talouskasvu on ollut kohtalaista, kilpailukyky, työllisyys, julkiset taloudet ja rahoitusmarkkinoiden vakaus ovat kohentuneet. Samalla kuitenkin globaalit jännitteet ovat kasvaneet. USA, Kiina, Venäjä haastavat Eurooppaa yhä voimakkaammin, etääntyvät Euroopasta. Haastavat meidän tapojamme toimia ja koko maailman järjestystä. EU:n sisäinen eripura on kasvanut, jakolinjat etelän, pohjoisen, idän, lännen välillä syventyneet, poliittisten näkemysten välillä erot kasvaneet. Oikeusvaltioperiaatetta noudatetaan entistä huonommin ja sen seurauksena myöskin meille tärkeiden sisämarkkinoiden toiminta heikkenee. Ikävä kyllä tulevat vuodet eivät näytä lupaavammilta, vaan pikemminkin heikommilta. Hyvä uutinen on se, että samaan aikaan Euroopan kansalaisten luottamus Euroopan unioniin on kasvanut. Se on korkeampi kuin koskaan sinä aikana, kun sitä luottamusta on mitattu vuodesta 1983 alkaen. Myös meillä Suomessa ajatellaan näin. 74% eurobarometrissa haastatelluista, että eurobarometri on tällainen säännöllisesti tehtävä mielipidemittaus Euroopan parlamentin toimesta. 74% kokee Suomen hyötyneen EU-jäsenyydessä ja he ovat siinä totta kai oikeassa. Silti, kun seuraa EU-vaalien tuloksia ennakoivia mielipidemittauksia, näyttää siltä, että lähes 1/3 äänestäjistä aikoo äänestää Euroopan parlamenttiin lähinnä Eurooppaa hajottamaan ja hajauttamaan pyrkiviä voimia. Sekin on enemmän kuin koskaan ennen. Mistä tämä kertoo? Kansalaisten pettymyksestä johonkin, mutta mihin? Onko pettymyksen syy se, että Eurooppa on tehnyt liikaa, liian vähän tai vääriä asioita?
jaarittelua EU:n tulevaisuudesta on käyty kyllä jo jonkin aikaa, vuosia. Nyt alkaa olla johtopäätösten hetki. On valittava, mitä Eurooppa tekee tulevaisuudessa enemmän ja mitä vähemmän. Jälleen kerran eurobarometrimittauksen mukaan kansalaiset odottavat Euroopalta ennen kaikkea ilmastonmuutoksen torjumista, turvallisuutta, puolustusta, mutta myös ihmisoikeuksia, vapauksia ja demokratiaa. Paljon muitakin asioita, mutta kärjessä nämä. Yritykset, me odotamme Euroopalta toimivia sisämarkkinoita ja tehokasta kauppapolitiikkaa. Ovatko hallitukset valmiita antamaan Euroopan unionille tarvittavat työvälineet, mukaan lukien voimavarat, joita näiden asioiden ajamiseen ja edistämiseen tarvitaan? Nyt meillä on mahdollisuus näissä vaaleissa ja sen jälkeen Suomen puheenjohtajuuskaudella olla määrittämässä Euroopalle uutta suuntaa. Kuten kuvasin, tilanne tällä hetkellä ei näytä kovin hyvältä. Jakolinjat, eripura, haastaminen on voimakkaampaa kuin koskaan. Ja niinpä me EK:n, mutta myöskin meidän pohjoismaisten sisarjärjestöjen ja eurooppalaisen elinkeinoelämän näkemyksen mukaan tällä hetkellä todennäköisesti parasta ja tärkeintä olisi pyrkiä vahvistamaan Euroopan yhtenäisyyttä. Ja se todennäköisesti tapahtuu parhaiten niin, että keskitytään niihin asioihin, joista on jo sovittu. Pyritään toimeenpanemaan se, mistä ollaan yhtä mieltä. Tällä hetkellä ehkä ei ole paras aika suurille visioille, korkeille tavoitteille, uusille lupauksille, joita ei ehkä pystytä lunastamaan. Olen puhunut avoimesta ja älykkäästä Euroopasta. Onhan sloganina sellaiselle Euroopalle, jota me tavoittelemme. Se rakentaa osaamiselle, tutkimukselle ja innovaatioille. Se on avoin kaupalle, ajatuksille, ihmisille. Se puolustaa ja turvaa totta kai, mutta rakentaa vahvuuksilleen, vapaudelle, arvoille, oikeusvaltioperiaatteelle. Me emme tarvitse uutta sääntelyä, uutta lainsäädäntöä paljonkaan, mutta meidän on voitava luottaa siihen, että samat säännöt koskevat kaikkia samalla tavalla. Oli kyseessä suuri tai pieni yritys tai jäsenmaa, eurooppalainen tai kiinalainen yritys. Tämä edellyttää myös vahvoja toimielimiä, mukaan lukien riippumatonta ja vahvaa komissiota ja parlamenttia komission valvojana. Kuvat on vähän synkkiä, mutta muukin on mahdollista. 20 vuotta sitten Suomen aloittaessa ensimmäistä puheenjohtajuuskauttaan Eurooppa näytti kovin toisenlaiselta kuin nyt. Moni asia on sen jälkeen muuttunut paremmaksikin. Jälleen 20 vuoden kuluttua Eurooppa voi näyttää paremmalta kuin nyt. Se ei ole väistämätöntä, mutta se on mahdollista. Jos valitsemme viisaasti, meillä voi olla 20 vuoden kuluttua Eurooppa, jolla on yhtenäinen, vahva ääni maailmassa, joka vaikuttaa siihen, mihin suuntaan maailma kulkee, joka käyttää ja elää puhtaasta energiasta, jossa on todellinen sisämarkkina, joka on meidän kaikkien yritysten kotimarkkina. Hyvät kuulijat, 3 vuotta sitten britit päättivät kansanäänestyksessä jättää unionin. Päätös oli... Sitä ei tehty järjellä, se tehtiin tunteella. Mikäs siinä, mutta seuraukset ovat kaikille vain huonoja. Nyt on käynnissä prosessi, jolla yritetään vähentää, minimoida vahinkoja, mutta voittajia siinä prosessissa ei ole. Ja nyt näinä päivinä eurooppalaiset ovat vaaliurnilla. Ja vaikka kyseessä on aivan tavallinen EU-vaali, todellisuudessa meillä on tällä kertaa käynnissä kansanäänestys Euroopan unionista ja sen tulevaisuudesta. Nyt valitsemme joko yhtenäisen tai hajautuvan Euroopan. Toivottavasti tällä kertaa järki voittaa. Siitä voittaako järki ja millä eväin, siitä pyydän keskustelemaan meidän arvoisia panelisteja ja juontajaksi Marja Sannikka. Tervetuloa. No niin, paljon kiitoksia Taneli alustuksesta ja Pekka hienosta puheesta ja tervetuloa minunkin puolestani tähän tilaisuuteen. Elämme erittäin jännittävää aikaa tietysti 4 päivää vaaleihin, vaikka tässä nyt on jo 1 vaalit käyty ja vaalijännitystä ehkä ilmoilla ollut niin kuin tavallista enemmän, niin kyllä mä uskon, että nämäkin vaalit vielä kiinnostaa. Ja nyt mä oikeastaan pyytäisin heti jo meidän panelistit lavalle, esittelen teidät sitten täällä ylhäällä, kiitos. Mut teille vielä... Sen verran, tulkaa vaan jo vaan tänne ylös. Kiitos.
Ja nyt tosiaan tarkoitus on tänään se, että saadaan näiden meidän vieraiden kautta teille kerrottua, että mitä Suomen 5 suurinta puoluetta, mihin he haluaisivat EU:ta viedä nyt tässä tilanteessa. Ja toivottavasti onnistumme siinä. Jos on jotain erittäin polttavaa kysyttävää, niin sellaista saa tietysti esittää. Mutta tervetuloa lavalle panelistit. Aplodeja. No niin. Mukavampi aloittaa. No niin, eli meillä on täällä Jussi Halla-aho, perussuomalaisten puheenjohtaja ja istuva meppi. Tervetuloa. Kiitos. Ja kutsut lähtivät niin aikaisin, että sinähän et ole ehdolla. Sitä emme tienneet silloin, mutta olet ainoa tästä joukosta, joka et ole ehdolla. Joo, unohdin peruuttaa osallistumiseni, mutta mukava olla täällä. Hyvä, että et peruuttanut. Meillä on myös istuva meppi Heidi Hautala ja olet myös ehdolla vihreistä. Tervetuloa. Ja Eero Heinäluoma, ensimmäistä kertaa ehdolla Euroopan parlamenttiin demareista. Tervetuloa. Kiitoksia. Henna Virkkunen, kokoomuksen istuva meppi ja myöskin ehdolla. Ja toinen ensikertalainen, eli Mauri Pekkarinen, keskusta, ehdolla Euroopan parlamenttiin ensimmäistä kertaa. Uusi kyky. Aina se masentaa tuo Eero minua jo. Voinko mä kutsua teitä nyt Pekaksi ja Pätkäksi tässä? Oliko se teidän lempinimi vai mennäänkö Eero, muille? Yleensä aloittaa me yhteiset tilaisuudet juuri tällä tavalla. Sitten se masentaa mut ihan maahan ja sitten mä yritän jältä kiipiä ylös koko tilaisuuden aikaa. Ja... Mä oon sanonut Maurille kuitenkin, että se Pekkahan oli siinä kombinaatiossa se järkijätkä. No niin, erittäin hyvä. Ei, Pätkä oli järkijätkä, niinpä se oli. Pätkä oli järkijätkä. Mä aina jää odottamaan, että niin hän on sanoa. Pätkä oli järkijätkä, joo. Nyt voidaan miettiä, kuka on se. No niin, te saatte tänään sitten miettiä tämän paneelin niin jälkeen, että kuka Pekka vai Pätkä oli järkijätkä. Mutta hei, muutama sääntö ja toive teille panelisteille, joista ensimmäinen on se, että älkää puhuko kauhean pitkään. Pitäkää tiivinä, jotta me ehditään käsitellä mahdollisimman monta asiaa. Olkaa kohteliaita toisillenne, älkää puhuko päälle. Ja viimeisenä, mä tiedän, että teillä on valtava kokemus kaikilla sekä Euroopan parlamentista että niin kuin vaikka Pekkarisella 40 vuotta eduskunnasta. Niin muistakaa silti puhua silleen, että... Semmoiset taviksetkin, niin kuin minä ja ehkä osa täältä, ymmärtäisimme mitä sanotte. Eli pysykää konkretian tasolla myös. Kiitos. Ja nyt koska on niin jännittävät tilanteet hallitusneuvotteluissa, niin mä haluan aloittaa kuitenkin pienellä kierroksella kotimaan politiikkaa. Ja kysyn teiltä, jotka ovat ulkona sieltä neuvotteluista. Eli Henna Virkkunen, Säätytalossahan nyt tehdään ohjelmaa, jossa ei ole kokoomuksen kädenjälkeä. Eli ette ole siellä mukana vaikuttamassa maan asioihin. Kuka mokasi? Joo, meidän olisi pitänyt tietysti saada parempi kannatus vaaleissa, että meidän olisi pitänyt olla suurin puolue Suomessa ja sehän oli tietysti kokoomuksen tavoite ja siinä ei onnistuttu. Että nyt keskeinen huoli on siitä, että löytyykö sellaista hallitusohjelmaa, joka tukee suomalaista yrittäjyyttä, kasvua ja omistajuutta. Mutta arveletko, että sieltä tulee semmoinen hallitusohjelma, joka on nyt parempi kuin, että jos kokoomus olisi ollut mukana? No sitä en kyllä usko. Nyt tiukasti seurataan, että mihin suuntaan siellä mennään. Mä en usko, että tällä viikolla mitään isoja ratkaisuja tulee, että eurojen vaalien jälkeen varmasti sitten puolueet pyrkii löytämään sen todellisen ratkaisun, mutta rahaahan siellä tuntuu palavan nyt aika hurjasti. Siitä kohta kysytään Heinäluomalta lisää, jos on mitään insight-tietoa, mutta Jussi Halla-aho, sama kysymys tavallaan, että nyt siellä tehdään ohjelmaa, jossa ei näy perussuomalaisten painotukset tietenkään, ja maahanmuuttopolitiikka, joka on teille iso teema perussuomalaisille, niin ei taatusti tule olemaan sellainen, jota vaikka sinä kannattaisit, niin miten tai missä sinä epäonnistuit näissä hallitustunnusteluissa, että siellä et ole mukana? Jäämällä Brysseliin. No, minun on vaikea nähdä, että perussuomalaiset olisivat hallitustunnusteluissa epäonnistuneet missään. Me teimme alusta lähtien selväksi sen, että me olemme valmiita tekemään asiapohjalta yhteistyötä kaikkien puolueiden kanssa, mutta että me emme tietenkään lähde hallitukseen, jos hallitusohjelma ei sen ansiosta muutu paremmaksi meidän poliittisten tavoitteidemme kannalta. Olen hyvin huolissani, varsinkin mitä tulee siis maahanmuuttopolitiikan lisäksi ilmastopolitiikkaan, sen kunnianhimon tasoon, veropolitiikkaan, yrityspolitiikkaan. Mitään hyvää ei minun mielestäni tältä nyt Säätytalossa olevalta joukkueelta ole
odotettavissa. Mitään hyvää, se on aika karusti. Viittasin ilmastopolitiikkaan, yrittäjäpolitiikkaan, veropolitiikkaan ja maahanmuuttopolitiikkaan. Tässä vielä kysyn sitä, että et tosiaan et ole siellä mukana, niin onko, arveletko nyt, että on mitään, mitä olisit voinut tehdä, jotta olisit enemmän päässyt vaikuttaa siihen jopa hallituksen sisältä, että tulisi sellaista politiikkaa, jota itse ajat? Joo. No, perussuomalaisten kannattajillahan oli hyvin vahvasti se käsitys, että tämä ajatus, että perussuomalaisten pitää ehdottomasti mennä hallitukseen, mutta samaan aikaan monet ovat sitä mieltä, että ei saa sitten antaa tuumaakaan periksi mistään asiasta. Näitä kahta vaatimusta on aika vaikea minkään puolueen sovittaa yhteen. Minun mielestäni perussuomalaiset, tai meidän pitää olla, me olemme oppineet jotain aiemmista virheistä ja siitä, että mitä puolueelle tapahtuu, jos se lähtee tekemään hallitusyhteistyötä hinnalla millä hyvänsä, ja jos toimintaa eivät ohjaa puolueen poliittiset tavoitteet ja ne toiveet, joita äänestäjillä on ollut, vaan pikemminkin henkilökohtainen kunnianhimo. Mennään nyt niihin puolueisiin, jotka siellä hallitusta ovat neuvottelemassa. Eero Heinäluoma. Antti Rinne vakuutti eilen, että tämä hallitus ei leikkaa. Samalla hän sanoo, lainaus, hallitus tulee käyttämään merkittävästi enemmän rahaa ja pitää taloudesta parempaa huolta kuin edellinen hallitus. Kuinka uskottavalta yhtälöltä tämä sinusta vaikuttaa? No, jos pääministeri niin sanoo, niin kyllähän se on aika uskottava määritelmällisesti. Mutta tätä menokeskustelua hivenen ihmettelen, koska kuitenkin on sen verran muistia jäljellä, että muistan Vanhasen ykköshallituksen menokehyksen. Ja kun nyt on lehtitietojen mukaan, ja Helsingin Sanomiahan meillä on yleensä luottaminen, noin 1 miljardin euron menolisäyksistä sovittu, sitä kutsutaan suureksi, mutta Vanhasen ykköshallitus ohjelmassaan päätti käyttää noin 1,3 miljardia euroa ja käyttikin sen. Ja se Vanhasen ykköshallituksen menokuri oli tiukempi kuin Lipposen kakkoshallituksen menokuri. Mutta mielikuvat elää omaa maailmansa. Nyt puhutaan tästä hallitusohjelmasta. Niin miten arvelet, että nämä tavoitteet voidaan siis sovittaa samaan ohjelmaan, että mitään ei leikata ja menoja lisätään reippaasti? No, niin kuin sanoin, niin se reippaasti tarkoittanee tätä miljardia. Onko mitään? Eli ei se lukumääränä, jos ajatellaan, että menolisäykset ovat miljardin luokkaa, jos lehtitiedot pitävät paikkaansa, niin pidän sitä sinällänsä aika kohtuullisena. Ja pitkässä katsannossa. Uutta velkaa vai valtionomaisuuden myymistä? Millä se katetaan? Vai veroilla pelkästään? No, elän siinä toivossa, että tämän hallituksen valtiovarainministeri pääsisi siihen, johon minä viimeksi pääsin, eli ylijäämäiseen budjettiin, kun esittelee eduskunnalle vuoden 2007 budjetin. Sen jälkeen on ollut pelkkä alijäämä ja velanotto. Kaikki on kyllä puhunut tästä velasta kauheana, mutta joka ikinen valtiovarainministeri on ottanut miljarditolkulla lisää velkaa, että et äänestäkää minua, niin saatte ylijäämäisen budjetin. Katsotaan, jätetään tämä. Mauri Pekkarinen. Jyri ei nyt hymyile ollenkaan se, mutta tämä oli totta. Mauri Pekkarinen, juuri oli eduskuntavaalit ja keskusta kärsi rökäletappion, näin voisi sanoa, eli 200 000 vähemmän äänestäjää kuin eduskuntavaaleissa. Niin faktahan on se, että siellä nyt Sipilä on neuvottelemassa Säätytalolla hallituksesta, jonka suurin lupaus on vastustaa Sipilän linjaa. Niin miltä tämä sinusta näyttää? No, eihän se kovin kivalta näytä. Minähän en ole siellä nyt ollenkaan. No niin, onko tämä sehän on mielenosoitus? Joo. Ei vaan, mä käyn eräitä muita kisoja tässä parhaillaan. Joo, no, keskusta on mukana demokratian olemuksessa. Minusta on kaksi erilaista piirrettä. Toinen on se, jotka ihan sovussoinnussa kyllä pystyvät olemaan ja elämään yhdessä. Ensimmäinen on se, että jos poliittinen liike saa merkittävästi turpiin vaaleissa, niin silloin pitäisi ottaa hatkat, jättää hallitus ja mennä oppositioon ja lähteä rakentamaan niille arvoille ihan teille uutta nousua, mille se puolue on niin kuin omistautunut historiassaan. Ja tätä periaatetta mä kuvittelin alun alkaen, että keskustan johto hyvin tarkkaan noudattaa ja pitää siitä kiinni. Ja ehkä se tekeekin sen ja pitää siitä kiinni. Nimittäin se toinen demokratian olemukseen kuuluva seikka on se, että kyllä myös vastuuta pitää kantaa. Jos tulee vaikein, tulee sellainen hetki vastaan, että kansakunta ei saa sellaista enemmistöhallitusta, joka toimisi, niin kyllä sitten vaikka on hävinnytkin, niin pitää tarkalla silmällä arvioida se, että voiko tuossa joukossa olla mukana. Nyt kun mä kuuntelen kaikkia sitä viestiä, mitä tulee tuolta, niin hivenen vaikea on niin kuin kaikkia niin kuin ikään kuin niellä tuosta noin vaan, että olen vähän skeptinen,
että mitä tästä tulee, mutta periaatteessa hyväksyn sen äsken kerrotulla perusteella sen, että keskusta siellä ylipäänsä on mukana. Mä en pelkää sitä, mitä täällä Jussi Halli-aho pelkää, kun hän sanoi, että tulee ilmaston kannalta kauheita esimerkiksi. Kun mä kuuntelin, mitä täällä tämä EK-väki sanoo esimerkiksi ilmastokysymyksen hoitamisesta, niin se on just tasan tarkkaan sitä, mitä Suomen keskusta, ja uskon, että tuleva hallituskin tulee ohjelmassa ajamaan. Mutta mitä ajattelet siitä, että miten yleisö täällä ja miten kaikki suomalaiset, mitä voivat päätellä enää keskustan linjasta, kun mennään niin erilaisesti kombojen mukaan. Joku sitä kuvaili, että se heiluu aina tarvittaessa oikealla ja sitten vähän vasemmalle. No se on Jussin heiluriliike tämä, mutta on ilman muuta selvää, että keskusta, kenen kanssa se seurustelee, ei se voi olla ratkaiseva sille, että missä se linja on. Vaan ratkaiseva on se, että millä kombinaatioilla saadaan parhaiten aikaan se linja, mikä on niin kuin keskustan arvojen, aatteiden, politiikan, sen tradition, mitä keskusta on tehnyt menneisyydessä. Mikä on se tie? Ja se käytännössä tarkoittaa sitä, että keskustan ehdot hallituksen rakentamisessa ovat todella tiukat. Jos keskusta tinkii vaikka nyt yrittäjyyteen liittyvistä asioista tai verotuksessa lähtee humputtelemaan, on ilman muuta selvää, että keskustan kenttäväki vetää johdon hallitusneuvotteluista pois. Se on selvä. Heidi Hautala, sinä olet myös mukana, tai vihreät on mukana siellä hallitusneuvotteluissa. Miltä tämä kuulostaa? Kuinka helppo on tätä keskustan ja vihreiden linjaa siellä nyt sovittaa yhteen? No ensinnäkin, niin mä oon myös tietenkin sillä tavalla ulkokehällä niistä neuvotteluista, että mehän tehdään aika pitkää päivää täällä vaalikentillä. Mutta se, mitä voi päätellä, niin on se, että nythän ei vielä todellakaan mistään ole sovittu. Ja saa nähdä. Mulla on ehkä vähän semmoinen tunne, että tässä voi tapahtua jotain dramaattista. Mä en välttämättä nyt puhu vihreistä, mutta katsotaan, mitä Virossa tapahtui. Miten Viron vaalivoittaja Kaija Kallas lähti tekemään hallitusta ja kuinka hänelle sitten kävi. Että tämä ei ole ennustus, tämä on vain eräänlainen poliittinen skenaario, koska mitään ei ole vielä sovittu. Mutta arvelet siis, että välttämättä tämä pohja ei ole se, mikä jatkaa. Eero lähtökuopissa. Musta on täysin mahdollista, että tämä vielä menee alkutekijöihin. Mutta totta kai siis Pekka Haavistohan on sanonut, että mitään tämmöistä niinku järjellistä koalitiota ei nyt näiden vaalien jälkeen varmaankaan synny ilman vihreitä. Ja mä lähden siitä, että näin se myöskin on. Lyhyt kysymys liittyen, ihan spesifi kysymys liittyen näihin hakkuisiin. Nyt on saatu juuri viime aikoina kuulla uusia tietoja siitä, että ilmeisesti Suomi hakkaakin paljon enemmän kuin mikä olisi se kestävä taso. Niin, tai EU, mikä on EUlle ilmoitettu kestävä taso, niin tuleeko tämä vaikuttamaan olennaisesti siihen, mistä siellä neuvotellaan? Voiko se esimerkiksi viedä vihreiden tuen vaikkapa Kemin tehdashankkeelta tai joltain muulta? Joo, mä itse asiassa toivoin, että sä kysyisit tätä sen takia, että eilenhän kävi sit lopullisesti ilmi, että Suomi on niin kun esittänyt aika lailla inflatoituja lukuja EU:n tähän näihin viitearvoihin hiilinieluista. Ja tämä oli se suuri taistelu, jota Euroopan parlamentissakin käytiin 1,5 vuotta sitten, ja silloinhan jotkut kirjoitti, että se hautalaki pitäisi viedä saunan taakse. Ja ei niitä kovin monta sellaisia tullut, mutta tuli kuitenkin, oli aika kiihkeä. Mutta nyt mä näkisin niin, että meidän suuri ongelma on se, että ensinnäkin meidän pitää tehdä nämä hakkuupäätökset niin kuin parhaaseen tutkimustietoon nojaten. Ja toiseksi meidän pitää saada jonkinlainen valtakunnallinen mekanismi sille, että kuinka monta jättisellutehdasta tänne mahtuu. Meillä ei ole sellaista. No mikä on sinun toiveesi ja ajatuksesi? No on mulla tuossa mahdollisia ratkaisuja on esimerkiksi se, että ympäristövaikutusten arviointilakia muutetaan niin, että kun myönnetään ympäristölupa, niin silloin siinä edellytettäisiin myös tämä raaka-aineen hankinnan kestävyyden tarkastelu. Ja no kyllä, teoriassahan totta kai aina puuta voi tuoda maarajojen ulkopuolelta, mutta niin kuin nämä EU-päätökset LULUCF:stä asettaa meille kuitenkin selkeän rajoituksen siihen, kuinka paljon Suomessa voi kestävästi hakata. Toinen mahdollisuus on, että huutokaupataan sen kiintiön puitteissa se, että kuka yritys sitten haluaa niitä hakkuoikeuksia, niin voi niitä ostaa. Tässä on ratkaisuja, mutta meillä ei ole sellaista mekanismia. Sen takia tämä on niin hassua tämä keskustelu. Lyhyesti vielä, mitä arvelet, tuleeko tämä vaikuttamaan ja vaikeuttamaan nyt käynnissä olevia neuvotteluja? No ihan varmasti, että jos 50% on se virhe, minkä Luke on tehnyt näihin lukuihin, niin totta maar se tulee vaikuttamaan.
Siirrytään sitten EU-asioihin. Ja Mauri Pekkarinen, koska jo viittasit, niin saat aloittaa tämän osion. Nyt halusin oikeastaan palata vähän siihen, mistä puhuin eduskuntavaalien yhteydessä keskustan linjasta. Eli nyt toivoisin, että kerrot, että mikä on sellaista, mitä vain keskustaa äänestämällä ja vaikkapa sinua äänestämällä voi Euroopasta saada ja EU:sta saada. Eli mikä on tavallaan se teidän kirkas linja nyt näissä vaaleissa? En näe itsekkäästi, että vain minua äänestämällä tai keskustaa äänestämällä joitakin nimenomaisia asioita, vain meitä äänestämällä saa. No, mutta eihän teitä no, sitten kannata äänestää. Kyllä kannattaa. Hei, vakavasti. Ihan vakavasti. Kyllä vakavasti. Onko jotain sellaista, miksi juuri keskustaa pitäisi äänestää? Suomen kannattaa keskittyä nimenomaan, ja suomalaisten meppien kannattaa keskittyä siihen olennaiseen, mikä EU:ssa on meneillään. Siellä on joukko haasteita, jotka pitää yhteisesti ratkaista, ja ne pitää ratkaista niin kuin Suomen intressien pohjalta. Kyllä suomalaisten meppien tehtävä EU:ssa on olla niin kuin Suomen asialla. Ja yksi niistä asioista riittyy juuri tähän, mistä äsken käytiin keskustelua. Kysymys siitä, että saako Suomi hakata metsiä vai ei, tilanteessa, jossa metsien kasvu täällä näin ja metsien hakkuiden täällä näin, ero on suurempi kuin yhdessäkään toisessa läntisen Euroopan maassa. Ja tulee olemaan vielä edelleenkin suurempi, vaikka tuo Kemi toteutetaan. Ja kun Kemi valmistuu joskus 23, ehkä suurin piirtein 23, ja jos sitten aikanaan tulee vaikkapa Kuopio, niin se tulee muutama vuosi myöhemmin. Metsien lisäkasvu melkein on sitä matkaa, sitä mittaa, mitä on niin kuin se puun kysyntä, mikä on. Eli jos mä vielä kysyt sen yhden tärkeimmän asian, niin ilmastokysymyksessä järkivihreän sellaisen, joka sallii sen, että Suomi kestävällä tavalla turvaa meidän oman vihreän kullan puun käytön. Jos nyt yhden konkreettisen asian haluat sieltä kaivaa, niin tässä se sitten on. Hyvä. Ja tälle minä omistaudun. Niin monta vuotta olin teollisuudesta ja energiasta vastaava ministeri näissä neuvostoissa, että mä tiedän, että meillä on paljon tehtävää, jotta saadaan Keski- ja Etelä-Eurooppa ymmärtää, mitä kestävä hyvä on. Kiitos Mauri Pekkarinen tästä, että testataan heti, onko näin. Eli onko täällä panelisteissa joku sellainen henkilö, joka ei halua ajaa ilmastokysymyksissä järkivihreää linjaa? No niin. Mauri, mä haluan samalla puolella. Saat ehkä miettiä vielä. Pienen kommentin. Mä heti sain kaikki kannalle, niin tämähän on erinomainen asia. Mauri, älä nyt jaarittele. Mun saat miettiä vielä paneelin loppuun. Mä en ajatellut palata nyt tässä puheenvuorossa hakkuusiin, vaan siihen, mitä sä sanoit, että Euroopan parlamentin jäsenten tehtävä on ajaa Suomen asia. Ensisijaisesti vahvasti. Mauri. Näinhän se ei ole. Sä oot ollut 40 vuotta eduskunnassa ja siitä 23 vuotta Suomi on ollut EU:ssa. Eihän se näin ole. Eihän mepit ole hallituksen äänitorvia. Ehkä hallituspuolueiden edustajat enemmän kuin muut. Mutta no mutta Mauri Pekkarinen kenties aikoo olla, mutta Heidi Hautala, jatketaan sinun kanssasi. Sinä oot ollut siellä tämän kauden meppinä, olet ja toimit Euroopan parlamentin varapuhemiehenä tällä hetkellä ja olet Vote Watch-listauksessa parlamentin 11 vaikutusvaltaisin jäsen. Tämä kaikki kuulostaa hienolta. Haluaisin kysyä sinulta, voitko kertoa yleisölle, että mitä konkreettista tällä vaikutusvallalla on suomalaisille saanut? No, mä olen esimerkiksi perustanut vastuullisen yritystoiminnan työryhmän, joka toimii yli puoluerajojen ja jonka tehtävä on huolehtia siitä, että myös vastuulliset yritykset saa kohtuullisen hyvät kilpailuolot epäreiluja yrityksiä vastaan. Tehdään ja olen edistänyt avoimuutta ja tasa-arvoa ja myöskin toiminut varapuhemiehen tehtävässä erilaisissa vastuissa. Selkeä vastaus, mutta tehdään tästä vielä asteen konkreettisempaa, eli mitä minä olen hyötynyt näistä? Sä olet varmaan hyötynyt sen, että esimerkiksi näitä asioita on sitten myöskin tiedottanut Suomeen hyvin aktiivisesti, kun meitä meppejä aina epäillään siitä, että me ei koskaan kerrota, mitä siellä mutta arjessani tapahtuu. Jotain konkreettista, minä tai kuka tahansa heistä, no ehkä, miten se on näkynyt, sinun toimintasi siellä? No kyllä, mun mielestä jos esimerkiksi Finlayson ja Pauligon on sitä mieltä, että he haluaa vastuullisuuteen sääntöjä, niin sinä ehkä sitten vastuullisena kuluttajana hyödyt siitä, että minä olen säätämässä yritysvastuulakia. No niin, kiitos Heidi. Eero Heinäluoma, sinulta haluan kysyä, kun haluat sinne MEPiksi, mutta haluat myös komissaariksi. Niin ilmoitit siitä maanantaina ja se vähän jo tiedettiin sitä ennenkin. Ihmisellä pitää olla unelmia. Kyllä. Ja paikkahan todennäköisesti menee demareille, asemasi ovat vahvat, mutta siinä on yksi iso mutta. Nimittäin puolueesi puheenjohtaja Antti Rinne on sanonut, hän on kannattanut Ylen kyselyssä sitä, että Suomen seuraava meppi olisi nainen. Kuinka paljon harmittaa, jos sukupuolesi tulee tässä esteeksi komissaari unelmillesi?
No kyllä tasa-arvonäkökohdat tämän päivän yhteiskunnassa on ihan varteutettavia näkökohtia. Ja pitäisinkin oikeana, että koko komissaari tapaa muutettaisiin, tehtäisiin avoimemmaksi, läpinäkyvämmäksi. Ja minusta olisi oikein, että kaikki jäsenmaat nimittäisi sekä mies- että naisehdokkaan. Ja silloin komission puheenjohtaja ehdokas kootessaan komissiolta voi miettiä myös nämä näkökohdat niin, että tulee asiallinen, hyvä, toimiva koostumus, joka on myös tasa-arvon kannalta oikein. Mutta mitä ajattelet siitä tasa-arvon kannalta, että tilanne on se, että mahdollisesti et pääse komissaariksi, koska olet mies? No, mä luulen, että ihmiskunnan pulmista tämä on pienimpiä. Annat mennä. Hyvä. No sitten Henna Virkkunen, sinulta haluaisin kysyä sitä, että kokoomus profiloituu tämmöisenä kaikkein ehkä niin kuin myönteisimpänä Eurooppa-puolueena. Te kannatatte yhdentyvää Eurooppaa entisestä, lisää integraatiota, lisää valtaa Eurooppaan. Niin mitä olet mieltä siitä? Oletko valmis siihen, että jos Euroopalle ja EUlle menee lisää valtaa, niin sehän tarkoittaa tietysti samalla sitä, että joissain asioissa sitä valtaa on vähemmän meillä kansallisvaltioilla. Oletko valmis siihen? Joskus se voi tarkoittaa päätöstä, joka on Suomelle epäedullinen. Mun tietääkseni kokoomus ei ole tehnyt mitään avauksia näiden toimivaltasuhteiden muutokseen. Eli meidän mielestä kyllä itse asiassa EU-päätösvallassa on nyt ihan ne oikeat asiat, mitkä pitääkin olla, ja kansallisessa päätösvallassa ne asiat, mitkä pitääkin olla. Tietyissä asioissa me ollaan valmiita lisäämään määräenemmistöpäätöksiä, muun muassa veropolitiikan tai ulkopolitiikan tietyissä kysymyksissä, mutta muutoin mun mielestä tämä on ihan oikea tämä suhde, mikä tällä hetkellä on. Mutta siitä mä oon kyllä eri mieltä, mitä Mauri viittasi, että hänen mielestään ykkösasia, mitä pitää nyt ajaa EU-tasolla, on metsäpoliittiset kysymykset, koska mun mielestä jatkossakin metsäpolitiikan pitää olla kansallinen kysymys, eli se ei ole missään tapauksessa mun mielestä EUn laajuinen kysymys. Eikä mä nyt sitä vaatinut, että se pitäisi olla EUn politiikkaan metsäpolitiikka, vaan tämä nimenomainen yksi asia, millä tavalla ja kuinka paljon Suomi saa hakata metsiään. Miten se vertailutaso, jonka Suomi asettaa 34 miljoonaan kuutioon, että miten sen kanssa eletään? Ei mennä sinne metsiin enempää. Haluan vielä tästä jatkaa, Henna, kanssasi, koska määräenemmistöpäätöshän tietysti tarkoittaa juuri sitä, että joskus saattaa tulla päätös, joka on Suomelle epämieluisa. Niin oletko valmis siihen? Onko kokoomus siihen valmis? No itse asiassa usein kysytään juuri tätä, että onko siellä ajettu Suomen etua tietyissä asioissa. Ja mä en itse asiassa muista nyt tämän 5 vuoden aikana, kun mä itse ollut Euroopan parlamentissa, että mä olisin ikinä kokenut sellaista tilannetta, että jotenkin Suomen etu olisi ollut Euroopan unionin edun vastainen. Eli kyllä mun nähdäkseni meillä on ihan yhteinen etu, kun me ollaan samaa Euroopan unionia. Mutta totta kai on sellaisia tiettyjä intressejä, mitkä on vahvempia Suomessa, ja meillä on eri näkökohtia ehkä kuin tietyillä jäsenmailla ja heidän edustajillaan, mutta mä en näe, että olisi jotenkin vastakkainen asia. Ja totta kai tulee meille epämieluisia päätöksiä välillä sen johdosta, että on demokratia ja aina tarvitaan enemmistöpäätösten taakse. Joudutaan joustamaan puolin ja toisin. No Jussi Halla-aho, sinulta tämä lämmittelykysymys tähän alkuun on se, että tällä viikolla on kohuttu näistä niin kuin perussuomalaisten, tai kohuttu ja mietitty perussuomalaisten suhdetta näihin venäjämielisiin puolueisiin. Sen takia, että te suunnittelette yhteistyötä nyt sitten tällä tulevalla kaudella tällaisten puolueiden kanssa, jolloin erittäin tiiviitä yhteyksiä Venäjään, jotka ovat Venäjän mielisiä. Ja tästähän on myöskin sitten, tai yksi, joka liittyy tähän myös, on tämä Itävallan tapaus, jossa siis on myöskin korruptiosta näyttöä. Siihenkin kytkeytyi Venäjä. Niin miksi sinä haluat antaa perussuomalaisten tuen sellaiselle ryhmälle, jossa on näin selvää venäjämielisyyttä? No jotenkin osasin odottaa tätä lämmittelykysymystä. Ja minun mielestäni on aika surkeaa se, että kun meidän pitäisi puhua EU:n tulevaisuudesta ja EU:n kehittämisestä, niin tämä aika käytetään yksittäiseen poliitikkoon, eurooppalaiseen poliitikkoon liittyvän skandaalin rääpimiseen. No itse asiassa hän emme käytä sitä aikaa siihen, vaan kysyin sinulta, jolla ei ole mitään tekemistä perussuomalaisten kanssa. Mutta kysyn tämän, kysymyshän oli ei ollenkaan se tämä Itävallan tapaus, vaan se, että miksi haluat antaa tuen, perussuomalaisen puolueen tuen ryhmälle, jossa on selvää venäjämielisyyttä? Parlamentin ryhmärakenne tulee muuttumaan hyvin oleellisella tavalla näiden vaalien jälkeen, tai ainakin lähitulevaisuudessa, jo sen vuoksi, että britit poistuvat Euroopan unionista. Tämä tarkoittaa sitä, että kahdesta niin sanotusti oikealla laidalla olevasta ryhmästä, eli meidän ECR:stämme ja EFDD:stä, lähtee niiden suurin kansallinen delegaatio pois. Eli tämä jo itsessään pakottaa miettimään yhteistyökuvioita uudelleen. Vuoden 2014 vaalien jälkeen kansallismieliset maahanmuuttokriittiset puolueet tekivät sen virheen, että ne hajaantuivat 3 tai 4 eri ryhmään. Ja tämä tietysti on vaikeuttanut tai vähentänyt näiden puolueiden vaikutusvaltaa eurooppalaisessa päätöksenteossa.
Nyt meillä on se tulokulma tähän asiaan, että me pyrimme määrittelemään hyvin tiukasti ne ydinkysymykset, joita me haluamme yhdessä edistää, jotka yhdistävät meitä, ja fokusoitua vähemmän niihin asioihin, jotka erottavat meitä. Tämä niin sanottu Venäjän mielisyys ei katso poliittista väriä, vaan se on pikemminkin maantieteellinen kysymys Euroopassa. EPP on tehnyt hyvää yhteistyötä ja kokoomus esimerkiksi Berlusconin Forza Italian kanssa. Ja en tiedä, onko Berlusconi nyt sitten profiloitunut erityisen Venäjä-kriittisenä tai korruptiosta vapaana poliitikkona. Tämä ei millään tavalla liity. Eli olet sitä mieltä, että ne ryhmät ja ne puolueet, joiden kanssa te olette menossa yhteen, niin siellä ei ole poikkeuksellisen paljon venäjämielisyyttä, jos nyt niin, ymmärsin oikein, että muualla on yhtä paljon mielestäsi. Meidän läheisin yhteistyökumppanimme ilman muuta on Tanskan kansanpuolue, jolla on aivan samalla tavalla hyvin johdonmukainen ja kriittinen suhtautuminen Venäjän nykyjohdon toimintaan sekä ulkomailla että Venäjän sisällä, ja meillä ei ole mitään hävettävää tässä linjassamme. No jos se FPÖ, eli tämä Itävallan kansanpuolue, tulee siihen samaan ryhmään, niin olet sanonut, että et halua olla sellaisen ryhmän kanssa tekemisissä, jos on korruptiota siellä ryhmässä laajemmin, niin miten perussuomalaiset varmistuu siitä, että sitä ei siellä laajemmin ole? Kuten olemme sanoneet, niin on hyvin tärkeää, että FPÖ käy erittäin tarkasti läpi sen, mitä on tapahtunut. Onko kyse yksittäisestä korruptoituneesta poliitikosta, eli tässä tapauksessa entisestä puheenjohtaja Strachesta, vai onko tässä jokin rakenteellinen ongelma, joka FPÖn täytyy siivota riveistään. On ihan selvää, että poliittinen korruptio on täysin tuomittavaa. Se ei valitettavasti ole politiikassa tavatonta, kuten Mauri tietää. Suomessakin on tuomittu johtavassa asemassa olevia poliitikkoja jopa vankeuteen vaalirahoitukseen ja korruptioon liittyvistä rikoksista. Että miten Mauri tietää? Tämä täytyy... Olisiko vaalirahakohu viittaa? Tämä täytyy asettaa mittasuhteisiinsa, tämä tapaus. Ja ennen kaikkea en voi hyväksyä sellaista guilt by association-ilmiötä, että Strachen korruptiotapaus jotenkin leimaa lähtökohtaisesti koko FPÖn ja näin myöten kaikki, jotka keskustelevat FPÖn kanssa. Mutta ei käytetä siihen näin pitkiä puheenvuoroja turhaa, koska olennainen kaikkien mielestähän on tietysti se, että oletko yhtään huolissasi siitä, että annat tukea ihmisille ja poliittiselle ryhmälle, jos on poikkeuksellisen paljon tällaista korruptiota tai venäjämielisyyttä, ja joita voidaan käyttää kenties Venäjän agendan ajamiseen. Ja oletko siitä huolissasi? Mä olen erittäin huolissani siitä, että Euroopassa on erilaisia entisiä hallitusten päämiehiä, jotka lobbaavat esimerkiksi Venäjän kaasuteollisuuden asiaa ja näin ollen Kremlin asiaa. Musta se on pelottavaa, se lisää Euroopan energiariippuvuutta Venäjästä ja näin ollen lisää Venäjän poliittista vaikutusvaltaa Euroopassa. Henna Virkkunen. Tämä alkaa menee kyllä nyt aivan mahdottomille urille tämä keskustelu. Täällä heitetään ihan mitä tahansa. Vaihdetaan puheenaihetta. No ei, kun puhutaan vaihteeksi asiat. Siis kaasuputkihanke on täysin laillinen hanke ja sen edistämistä on kiinnostunut paitsi Venäjä, niin Saksa ja myös muita tahoja. Ja jos haluaa ottaa... tulee tarpeellista energiaa meille, ja sen edistäminen on laillista toimintaa. Siitä mutta on... sen ilmoittaminen, että antakaa te minulle rahaa, niin minä annan teille valtion rakennusurakoita vastineeksi, se on korruptiota. Juurihan sanoin, että kaikenlainen poliittinen korruptio on täysin tuomittavaa, mutta jos nyt ajatellaan sitä, että mitä Kreml haluaa ja mitä Putin haluaa, niin hän haluaa poliittista vipuvartta Euroopassa, ja sitä voi hankkia myös kaupallisin keinoin. Mutta sitä samaa haluaa Saksan liittokansleri Merkel, koska energiahuolto pitää järjestää. Siitä onkin aina ei laillista liiketoimintaa, joka on Euroopan tulevaisuudelle välttämätöntä, eli energian saantia, voidaan rinnastaa tällaiseen korruptioon, mitä Itävallan FPÖ nyt teki, ja jota edellinen saman puolueen puheenjohtaja syyllistyi vielä raskaammin ottaessaan Libyalta rahaa vastaan. Siitä onkin... Te olette tosi omituisessa seurassa, joka ei ole eduksi teille eikä Suomelle. Siitä onkin aina seurannut hyvää, kun Saksa ja Venäjä ovat löytäneet yhteisiä intressejä Euroopassa. Mitä ajattelet tästä? Henna Virkkunenkin sanoi tänään tiedotteessa, viittasit tähän ryhmään ja puhuit hyödyllisistä idiooteista. Eli kyllä tässä nyt Jussi aika kovaa niin kuin kiistämistä tai kovaa haastamista tulee siitä teidän ryhmästä, mutta se ei haittaa.
Mun mielestä se on erittäin iso liike perussuomalaisilta, jos te olette vaihtamassa tänne kaikkein ääriryhmimpään. Meillä tosiaan tällä hetkellä EU-parlamentissa on nämä EU-kriittiset puolueet on kolmessa eri ryhmässä ja perussuomalaiset on toiminut tässä maltillisemmassa ryhmässä, jonka kanssa on pystytty tekemään aika hyvää yhteistyötä. Muun muassa monissa talouspolitiikan kysymyksissä brittikonservatiivit on siinä se runkopuolue, mutta on erittäin iso liike siirtyä tästä ikään kuin hypätä yhden ryhmän yli sinne kaikkein äärilaitaan, minne Marine Le Pen ei alun perin saanut edes ryhmää muodostettua. Ja mun mielestä siellä on erittäin vaarallisia aineksia EU:n kannalta. Ja Nord Stream 2:sta sanon, että se on Euroopan unionin etujen vastainen hanke. Se ei tue millään tavalla meidän energiapolitiikan tavoitteita. Loistavaa. Mä haluaisin erittäin jännittävää, sähisevää. Pieni hetki. Ei se laiton ole. Eero Heinäluoma. Eikä korruptiota. Eero Heinäluoma, pidetään kuitenkin viitaten saatte puheenvuoro, jos sopii. Heini Hautala. Että kyllä minäkin kuulun niihin, jotka on arvostellut johtavien sosiaalidemokraattien, kuten Gerhard Schröderin ja Paavo Lipposen toimintaa taloudellisten etujen saamiseksi Nord Stream-hankkeessa. Minusta se on selvä asia. Mutta Euroopan parlamentin puhemiehistön näkökulmasta niin on ongelma, että osa näistä puolueista, kuten Ranskan kansallisrintama Marine Le Pen, niin olemme joutuneet tutkimaan näitä siis aika isoja väärinkäytöksiä, jotka liittyvät Euroopan parlamentin avustajamäärärahojen käyttöön puoluevirkailijoiden palkkaamiseen. Nämä on ihan tuomioistuimessa käsitelty, olemme purkaneet heidän koskemattomuutta ja niin edespäin. Ja mikä liittyy tähän FPÖhön, nyt on meneillään semmoinen keissi, että ilmeisesti ECR, eli Jussin nykyisen ryhmän, Akren tapa hankkia... Me emme kuulu Akreen. Hankkia tämmöistä omarahoitusosuutta, jota vaaditaan 15%, että voi saada Euroopan parlamentin tätä eurooppalaisen puolueen ja säätiön rahoitusta, niin siinä on ilmeisesti kierrätetty rahaa Itävallassa, ja siellä on mukana nyt tämmöinen FPÖtä edustava Valtionpankin varapääjohtaja Kolm. Nämä on kyllä, mä sanoisin näin, että näissä ryhmittymissä minua huolestuttaa se, että tarkoitus näyttää pyhittävän keinot, ja se ei lupaa koskaan hyvää. Jätetään toistaiseksi Halla-aholta lyhyt vastaus, koska tässä muut on hyökännyt, ja siirrytään sitten seuraavaan aiheeseen. Jussi. Joo, minulla ei ole mitään illuusioita yhteistyökumppaneitamme tai tiettyjä yhteistyökumppaneitamme kohtaan, mutta jos me haluamme vaikutusvaltaa niissä kysymyksissä, jotka yhdistävät meitä, niin Euroopan parlamentissa, kuten useimmissa parlamentaarisissa elimissä, koolla on merkitystä. Ja tämän takia me pyrimme kokoamaan mahdollisimman harvojen yhteisten nimittäjien ympärille mahdollisimman suuren ja vaikutusvaltaisen ryhmän. Hyvä. Siirrytään sitten puhumaan vähän laajemmin tästä osin tästä samasta asiasta, nimittäin puhutaan EU:n arvoista ja suunnasta. Ja tässähän nythän näyttää siltä, niin kuin tässä Tanelikin taisi mainita alkuesittelyssä, näyttää erittäin vahvasti siltä, että tämän parlamentin jäsenistöstä suurempi osa kuin aiemmin tulee olemaan tämmöistä hyvin EU-kriittistä ja maahanmuuttokriittistä niin kuin ryhmiä ja puolueita. Ja tämä on ehkä se suurin jakava kysymys tällä hetkellä, että pitääkö unionia tiivistää vai pitäisikö sitä vähän enemmän purkaa tämmöisiksi niin kuin kansallisvaltioiden muodostamaksi kauppaliitoksi. Niin tehdään nyt yleisölle täällä erittäin selväksi, mikä on teidän kantanne tähän kysymykseen, eli käsiäänestys. Kuka teistä haluaa purkaa Euroopan unionia, eli vähintään EU:n valtaa suhteessa jäsenmaihin? Halla-aho, arvaten ainoastaan yksin tässä asiassa ja muut haluavat tiivistää. No, miksi? No, saanko vastata ensin? Saat ehdottomasti, kun ainoana viittasi. Tämä on kyllä ihan Halla-ahon haastattelutunti, että voi... Saadaanko me kuitenkin antaa pisteitä hänen vastauksilleen? Hän oli ainoa, joka oli eri mieltä, hän viittasi, ja sen jälkeen tekin voitte vastata. Okay. Eli miksi haluat purkaa EU-valtaa suhteessa jäsenmaihin? Minun mielestäni mä hyväksyn ihan legitiimiksi sen ajatuksen, että integraatiota pitää syventää. Jotkut liikkeet ovat sitä mieltä. Koska se on täysin loogista tilanteessa, jossa meillä on ongelmia, joita voidaan ratkaista integraatiolla. Mutta hyvin monissa tapauksissa nämä ongelmat ovat aiemman integraation luomia. Eli EU ja liittovaltio ei ole jokin staattinen tila, vaan se on prosessi. Siinä on pakko liikkua joko eteenpäin tai hiukan taaksepäin. Ja tässä menee tämä ideologinen jako. Minun mielestäni on epärehellistä sen sijaan väittää, että EU on juuri nyt ja kompetenssien jako on juuri nyt sellainen kuin sen pitää olla ja tässä pysytellään. Siellä on jatkuvasti käynnissä hiipivä kompetenssien siirtyminen EU:lle johtuen juuri siitä, että
integraation, kuten työvoiman vapaan liikkuvuuden tai pääomien vapaan liikkuvuuden aiheuttamia ongelmia on pystyttävä ratkaisemaan jollain tavalla. Niitä voidaan ratkaista joko perääntymällä integraatiossa tai lisäämällä sitä, mutta no, ei pysymällä paikallaan. Kiitos. Ja nyt Mauri Pekkarinen, miksi sinusta pitäisi toimia toisin? Miksi integraatiota pitäisi lisätä? No ensinnäkin mä olisin mielellään kyllä vastannut kaasuputkiasiaan, koska mä olen sen esitellyt sen Nord Stream 1, mutta okei, olkoon nyt, se oli se haastattelu. Minua ainakin kiinnostaisi kuulla. Se oli se haastattelu. No, voidaan tämän jälkeen sitten puhua kaasuputkesta. Nyt puhutaan tästä. Miksi EU:ta pitäisi... No, integraation syventäminen, jos toimittaja siihen viittasi, mä en missään tapauksessa kannata sitä. En ollenkaan. Mä näen paljon sellaista byrokratiaa, mitä pitää ottaa ja purkaa pois EU:sta. Mutta se, että sieltä niin kuin selvästi suuria tehtäväkokonaisuuksia otettaisiin pois, en mä nyt sellaisia oikeastaan tunnista. Mitä Euroopassa viimeisen 15 vuoden aikaa on tapahtunut? Oikeastaan kaksi erityistä piirrettä, jotka nyt vaikuttaa siihen, miten suhtaudutaan EU:n integraatioon. Ensimmäinen oli se, että me otettiin sellaisia itäisen Euroopan maita jäseneksi, jotka eivät olleet valmiita EU:n jäseneksi. Se oli ensimmäinen juttu, josta on seurannut monenlaisia huolia, monenlaisia ongelmia. Toinen tämmöinen asia, joka vaikuttaa tähän päivään, on se prosessi, mikä käynnistyi noin 4 vuotta sitten tämän finanssikriisin jälkeen. Silloin eräät eteläisen Euroopan maat ja sitten eräät eurooppalaiset johtajat, ensin Hollande ja sen jälkeen Macron, varsinkin kun hän tuli presidentiksi, he aloittivat yhdessä näiden 5 instituutiojohtajan EU sellaisen kanssa prosessi, jossa mietittiin, että miten voitaisiin tätä integraatiota syventää, miten voitaisiin mennä kohti yhteisiä veroja, yhteisiä velkoja ja entistä suurempia yhteisiä menoja. Ja tälle kaikelle, näille niiden sisäänottamiselle, jotka eivät ole valmiita sille, että integraatiota haluttaisiin tuolla tavalla syventää, että yritettiin ajaa syventää, niin sille on vastareaktio tullut, joka minusta on ihan oikein, että se on tullut. Kaikille noille tuon sorttisille hankkeille ei integraatiota yhtään pistettä syvemmälle tai pidemmälle ei pidä viedä. Se on mun näkemys ja tätä kantaa. Eli EU on tällaisenaan mielestäsi siis hyvä. Siellä on paljon uudistettavaa, mutta niiden isojen tehtävien, joissa integraatio on yksi se vedenjakajakysymys, isojen tehtävien yhteiseen kompetenssiin ottaminen tai ei ottaminen, siinä mä en näe sellaisia suuria tehtäväalueita, mitkä pitäisi ottaa pois, mutta missä tapauksessa nämä yhtään isoa asiaa, mitkä pitäisi viedä yhteiseen vastuuteen, yhteiseen kompetenssiin EU-jäsenmaiden käsistä. Kysyn tässä samalla sitä tähän perään, mitä monet sanovat aina näissä tenteissä, ja teidän ohjelmissakin on monilla tämä, että suurissa asioissa EU pitää olla suuri ja pienissä pieni. Niin mikä olisi sellainen asia, Mauri Pekkarinen, jota keskusta ajattelee, että nyt voisi kenties ottaa EU:lta? Mitä EU päättää nyt, mutta haluaisit Suomelle? Onko mitään sellaista? No kyllä se byrokratia pienissä asioissa, susien määrän tai karhujen määrän tai monien eliöiden ja mönkijöiden määrän ja niin poispäin, niin että pitäisi taikka myöskin ihan teollisuuspolitiikassakin on joukko asioita, joukko sellaisia yksityiskohtia, joita sieltä pyritään määräämään, jotka pitäisi olla kansallisessa kompetenssissa. Aika paljon näen tällaisia asioita. Pieniä asioita, mönkijöitä susia. Joo, ja karhuja. Ei tarvita tätä mönkiä, joka menee moottorilla vaan. Kyllä. Henna Virkkunen. Joo, mun mielestä ne asiat, mihin Euroopan unionin pitää keskittyä, niin ne on edelleen ne samat asiat, minkä takia Suomi liittyy Euroopan unioniin ja miksi Euroopan unioni perustettiin. Eli ne on ennen kaikkea turvallisuuden vahvistaminen, talouden vahvistaminen ja oikeastaan näihin linkityy molempiin ilmastonmuutoksen torjuminen, missä Euroopan unioni pitää ottaa globaali johtajarooli. Ja tänä päivänä erityisen ajankohtainen asia tämä, mikä meillä on otsikossa arvot ja suunta, että Euroopan unioni ei ole pelkästään talousalue tai sisämarkkina, se on myös arvoyhteisö. Ja tällä hetkellä näitä Euroopan arvoja haastetaan monesta suunnasta, myös sisältä. Ja mun mielestä se on sellainen asia, mitä meidän on puolustettava. Oikeusvaltio, demokratia, ihmisoikeuksia ja varmistettava, että nämä toteutuu. Ja millä tavoin sinä ja kokoomus pystyy sitten puolustamaan näitä arvoja Euroopassa ja ajamaan niitä? Se on ollut meidän tämän kauden varmaan niin kuin isoin ongelma, että Euroopan unionillahan ei ole ollut välinettä Euroopan unionin sisällä puuttua riittävästi näihin tilanteisiin. Ei ole varauduttu siihen, mihin Mauri äsken viittasi, kun EU laajeni, niin silloin edellytettiin tiukkoja kriteerejä näiltä uusilta
jäsenmailta, mutta ei oltu varauduttu siihen, että jos joku jäsenmaa lähtee liukumaan näistä arvoista poispäin ollessaan jäsen. Ja nyt tulevalla kaudella on tarkoitus ottaa käyttöön tämä rahoitusvälineisiin liittyvä asetus, jonka mukaan EU-rahoitusta voitaisiin jäädyttää tämmöisiltä mailta, jotka rikkoo näitä EUn perusarvoja. Parlamentti on sen lainsäädännön jo hyväksynyt, mutta se ei ole edennyt jäsenmaiden puolella, koska Romania on ollut puheenjohtajamaa nyt keväällä. Eli mä toivon, että Suomi ensi töikseen ottaa nyt tämän asetuksen käsittelyyn ja saa jäsenmaiden tuen tälle. Äärimmäisen tärkeää, koska se on vaikea suomalaisten ymmärtää, eikä sitä pidäkään hyväksyä, että me rahoitetaan semmoisia jäsenmaita, jotka viispiittaa näistä meidän perusarvoista. Unkarin BKT:stä yli 4% tulee EU-tuista. Eero Heinäluoma, mihin suuntaan, jos ajattelee tällä akselilla, että tiiviimpää unionia, enemmän yhteistyötä vai että pikemminkin puretaan ja mennään kohti kansallisvaltioiden kauppaliittoa? Mihin sinä, SDP ja SDP, haluaisitte EUta viedä? No ensin täytyy sanoa, että tämä puhe siitä, että mennään tämmöiseksi pelkästään yhteiseksi tullialueeksi, niin sehän nyt on täydellistä humpuukia. Että sillä tullialueella on tasan Suomi eikä ketään muita. Siis Euroopassa yhteistyön lisääntyminen on kaikkien eurooppalaisten valtioiden etujen mukaista ja siinä meidän pitää olla mukana. Näin se on ollut tähänkin saakka. On välttämätöntä, että meillä on yhteistä sääntelyä sisämarkkinoilla. Pitää olla yhteiset pelisäännöt, minkä mukaan tuotteet sinne tulee. Se on jokaisen yrityksen etu. Muutenhan me ollaan sitten tilanteessa, jossa protektionismi ottaa vallan ja suuret sanelee pelisäännöt. Yhtä välttämätöntä on, että meillä on pankkitoiminnassa yhteiset säännöt ja me tehdään pankkiunionia, jotta me ei koskaan enää jouduttaisi siihen tilanteeseen, mihin jouduttiin Kreikan rahoituskriisin alettua. Ja samalla tavalla me tarvitaan myös yhteistyötä ulkopolitiikassa ja turvallisuuspolitiikassa. Ne on meidän omien etujen mukaista, emme me niistä halua kulkea takaisinpäin. Emme me myöskään halua palata siihen maailmaan, jossa palautetaan passitarkastukset ja estetään niin tavallisten ihmisten kuin bisneksenkin liikkumista Euroopassa. Että Viroon mentäessä aloitetaan uudelleen tämä rumba tai Ruotsiin tai Saksaan ja niin edelleen. Eli kyllä yhteistyön peruslogiikka on, että ollaan yhdessä, kaikki hyötyy siitä. Mutta sitten olen samaa mieltä Elinkeinoelämän keskusliiton eurovaalien tavoitteiden kanssa. Että tällä hetkellä on järkevämpää lähtökohtaisesti keskittyä tämän nykyisen yhteistyön rakenteiden juuri saattamiseen niin toimivaksi, kuin tehdä uusia valtaisia harppauksia tai asettaa valtaisia visioita eteenpäin. Että nykyinen toimivaksi on oikea linja, sitten sen ohella tulee puolustusyhteistyötä. Sekin on nykyisen yhteistyön kehittämistä, mutta tämä visio, että otetaan ja äänestetään Suomi takaisin kivikaudelle, niin sitä en kannata. Meidän puolueen ajaa tosi vahvasti tätä sosiaalisen ulottuvuuden kasvattamista nyt todella voimakkaasti Euroopan unionin sisällä, ja mun mielestä se ei ole sellainen asia, mihin pitäisi mennä. Et mun mielestä se on sellainen asia, mikä pitää pitää kansallisessa päätösvallassa. Jos siihen sosiaaliturvaan liittyvät kysymykset. Niin tässä mielessä demarit on jopa enemmän integraatiomyönteinen kuin kokoomus. No, täällä on kyllä hankalaa, kun täällä niin moni laittaa sanat suuhun. No niin, mutta kerro. Jos mä saan kertoa. Ehdottomasti. Siis ehdottomasti me tarvitaan esimerkiksi silloin, kun työvoima liikkuu, niin tiettyjä pelisääntöjä, minkä mukaan työehtoja tehdään. On erittäin tärkeää, että me hyväksytään se periaate, että työskenteltäessä toisessa maassa työskennellään sen maan minimiehtojen mukaan. Jos näin ei tehdä, on seurauksena ihan sosiaalinen pieni dumppaus, ja niin siitä kärsii myös ne yritykset, jotka toimivat siellä kotimarkkinoilla. Täällä Halla-aho puhuu sosiaalista dumppausta vastaan, mutta Euroopan parlamentissa vuosi sitten äänestit sen puolesta, että ei tarvitse noudattaa minimiehtoja työskentelyn maassa. Nämä on todellisia kysymyksiä, ne täytyy olla olemassa, jotta tämä voi toimia ja jotta täällä säilyy ihmisten kannatus. Muuten me ollaan Ranskan keltaisten liivien tilanteessa täälläkin. Mutta mitä tulee sosiaaliturvaan, niin se on kansallisen päätöksenteon asia, ihan niin kuin koulut ja minun mielestäni myös metsäasioiden hoito. Aivan lyhyt tarkennus vielä Eero Heinäluoma. Kerro, miksi sinusta se olisi täydellistä humpuukia, että sitä integraatiota jonkun verran purettaisiin ja mentäisiin enemmän tämmöiseen niin kuin tulliliittoon? Ihan lyhyesti, jos pystyt ollaan vastaamaan. Ollaan nyt vähän tarkkoja, mitä kysytään ja mihin vastataan. Että kysymyshän oli, että mennään tulliliittoon. Ei niin, että mennään jonkun verran tulliliittoon, niin vaan mennään tulliliittoon, jossa kaikki se, mitä me on tehty, joka on synnyttänyt meille vahvan eurooppalaisen kulttuurin, joka on synnyttänyt keskinäistä yhteenkuuluvuutta, joka on tuonut myös meille valtavasti työllisyyttä ja hyvinvointia, niin sitä ruvettaisiin purkamaan pelkän kauppapolitiikan välineeksi. Siinä maailmassa eurooppalaisia ei tulla kuuntelemaan. Se on sama kuin laittaisi valkoisen lipun salkoon, mutta ei ottaisi, että Kiina ja Yhdysvallat ja Venäjä päättää asiat.
mutta näet siis, että jonkun verran integraatiota voidaan purkaa? Ei, minkä takia? Mä sitä esittelen. Mä sanon päinvastoin, että me voidaan puolustusyhteistyössä eteenpäin. Se on musta ihan täysin mahdollista. Ja olen sillä kannalla, että suuria uusia visioita, vaikkapa tämä viiden puheenjohtajan malli, ei nyt tarvita. Talous- ja rahaliitossa tarvitaan hienosäätö, jossa pelottavan pankki... paljon Eeron kanssa samaa mieltä. Joo, kiitos Mauri. Ilman koska... kohta perustaa. Me voidaan perustaa Euroopan unioninkin näköjään hallitus seuraavaksi, jos meidän tätä tavoitteet. Eli siis, että täytyy pitää järki mukana, että ei nämä ole sellaisia, että heitellään joku tuonne homma, että tulliliitto. Ja lopetetaan kaikki se, mitä me tehdään. Ei siitä ole kukaan muu kiinnostunut kuin Jussi Halla-aho. Mä en usko, että hänkään on heittänyt pelkää tulliliittoa, mutta tullaan kohta sinne sitä ennen Heidi Hautala. Vapaakauppa ja tulliliitto, vapaakauppa-alue ja tulliliitto ovat kaksi eri käsitettä. Ne eivät ole samaa käsitettä. Mä odotan, kun nämä herrat pääsevät Euroopan parlamenttiin, kun siellä on puolen minuutin ja puolentoista. No joo, mäkin pyydän nyt itse asiassa vähän lyhentämään teidän puheenvuoroja. Heidi Hautala, tällä janalla, mitä esitettiin, enemmän päätösvaltaa ja tiiviimpää Eurooppaa vai puretaan Eurooppaa enemmän niin, että kansallisvaltiolle tulee jotain valtaa takaisin? Siis mun mielestä tämä Jussi Halla-ahon analyysi oli itse asiassa aivan kirkas. Se, että usein on niin, että edetään integraatiossa, mutta synnytetään ongelma, joka sitten voidaan ratkaista lisäämällä integraatiota tai purkamalla. Ja tässä esimerkiksi mä otan vaikkapa tämä euroalue, niin minusta se on selvä, että siinä on menty aika pitkälle suhteessa jäsenmaihin integraatiossa. Ja nyt meidän täytyy sitten mennä siinä askel eteenpäin, jos me haluamme pitää sen euroalueen kunnossa. Ja pankkiunioni liittyy tähän. Myöskin se, että esimerkiksi nyt komissio on esittänyt, että Euroopan pankkivalvonta viranomainen EBA saisi enemmän toimivaltuuksia valvoa, että pankkivalvojat kansallisesti toimivat, koska on ollut epäselvyyksiä siitä, että pitävätkö ne huolta siitä, että rahanpesua ei tapahdu ja niin edelleen. Sitten toinen asia on verotus. Sisämarkkinat itse asiassa niin kuin edellyttäisi sitä, että meillä olisi jonkinlainen mahdollisuus esimerkiksi yritysten sijoittautumiseen vaikuttavissa veroissa käyttää määräenemmistö. Päätöksenteko on myöskin ympäristöveroissa, jos me ollaan tosissamme tämän ilmastonmuutoksen ja ympäristön kanssa. Ja sen takia komissiohan esitti vuoden alussa, että tietyissä veroissa siirryttäisiin kohti määräenemmistöpäätöksentekoa. Suomi vastustaa. Mun mielestä tämä on epäloogista ja vahingollista. Kolmas alue, ulkopolitiikka. Juncker on kiinnittänyt juuri huomiota siihen, että Yhdysvallat voi mennen tullen tuomita Kiinan ihmisoikeusloukkaukset. No, emme nyt motiiveista ehkä ruveta keskustelemaan, mutta että Euroopan unioni ei pysty sitä tekemään, koska siinä vaaditaan yksimielisyyttä esimerkiksi YK:n ihmisoikeusneuvostossa. Että näillä kolmella alueella mä näen, että integraatiossa olisi järkevää ja viisasta edetä. No siirrytään itse asiassa nyt yhteen näistä alueista. Mainitsit, no Jussi Halla-aho vielä kommentti tähän kierrokseen. Kiitos. Musta oli mukavaa, että Heidi Hautala sanoi melkein kaikki asiat, jotka halusin itsekin sanoa. Eero Heinäluoma oli sitä mieltä, että passivelvoitteen palauttaminen rajalle johtaa kivikauteen, mutta esimerkiksi Britannia ei ole koskaan kuulunut Schengen-alueeseen. Sinne matkustettaessa näytetään passia. Yhdysvalloissa sama juttu ja sama pätee suurimpaan osaan maailmasta. Ja mun on kauhean vaikea nähdä, että nämä maat eläisivät kivikautta tämän vuoksi. Mutta tästä hiipivästä integraatiosta Saanko puhua? Joo, pieni hetki. Joo. Tästä hiipivästä integraatiosta ja integraation noidankehästä, niin hyviä esimerkkejä on juuri yhteisvaluutta, joka on luotu poliittisena projektina savijaloille. Ja sitten kun ne savijalat romahtaa, niin kuin ne romahti 10 vuotta sitten, niin on pakko mennä kohti todellista talousunionia ja talousintegraatiota, joka väistämättä johtaa yhteisvastuuseen. Samoin Schengen-alue, jota varmasti suurin osa ihmisistä arvostaa, koska se helpottaa matkustamista. Samalla se avaa ihan uusia mahdollisuuksia laittomalle siirtolaisuudelle, turvapaikkashoppailulle, rajat ylittävälle rikollisuudelle. Ja näihinkin on sitten puututtava ottamalla päätösvaltaa ja kompetensseja pois jäsenvaltiolta ikään kuin pakon edessä. Ja tämähän tarkoittaa sitä, että ihmisten kontrolli omiin rahoihinsa, ihmisten kontrolli ympäröivään todellisuuteen vähenee. Sieltä tuli niin konkreettinen lyhyt kysymys Hennalta, niin otetaan se tähän. Joo, siis mä halusin kysyä, että ymmärsitkö mä oikein, että te kannatatte siis Schengen-alueen purkamista ja passitarkastuksia? Tässä ei pidä sortua sanamagiaan ja tarttua siihen, että kannatatko vai vastustatko.
Schengen-aluetta. Jos EU pystyy valvomaan ulkorajojaan niin, että turvapaikkashoppailu ja sekundäärinen muuttoliike saadaan katkeamaan ulkorajoilla, niin silloin meillä ei tietenkään ideologisista syistä ole mitään Schengen-aluetta vastaan. Välittömänä toimenpiteenä me haluamme uudistaa Schengenin sääntöjä niin, että laittoman siirtolaisuuden torjunta tulee perusteeksi, lailliseksi perusteeksi palauttaa tilapäisesti sisärajavalvonta, että jäsenmaa voi tehdä sen yksipuolisella päätöksellään ja että siinä ei ole tiukkoja takarajoja. Nythän me olemme siinä tilanteessa, että jäsenmaat tosiasiassa käyttävät sisärajatarkastuksia siirtolaisuuden torjuntaan, mutta ne joutuvat venyttämään ja rikkomaan näin tehdäkseen. Jatketaan tästä aiheesta myöhemmin. Siirrytään nyt siihen, minkä Heidi esitteli. Puhutaan vähän aikaa ilmastosta ja ilmastopolitiikasta. Ja Mauri Pekkarinen, koska on siellä aivan jo valmiina vastaamassa, niin saa vastata ensimmäiseksi. Tai itse asiassa otetaan ensin käsiäänestys. Eli tässä on paljon puhuttu nyt ilmastosta näiden vaalien yhteydessä ja jo edellisten vaalien yhteydessä, mutta nyt puhutaan näistä konkreettisista keinoista. Niin kuinka moni teistä kannattaisi tämmöistä EU:n laajuista yhteistä lentoveroa? Kaksi tässä keskellä kannattaa, muut eivät. Mutta nyt ei kysytä perusteluja tähän, vaan kysytään vähän muitakin, mitä te olette esittäneet. Nimittäin Mauri Pekkarinen, sinä olet esittänyt muun muassa eurovaalikoneissa sitä, että uusien polttomoottoriautojen myyminen kiellettäisiin EU:ssa vuonna 2030. Tämä on aikamoinen linja. Nimenomaan olet sanonut näin, että uusien polttomoottoriautojen myynti voidaan kieltää 2030-luvulle tultaessa. Niin kerro miksi ja mitä hyötyä tästä olisi? Siis ei myynti, vaan hetkinen, mä sanon vielä uudestaan. Mitä sinä... No tämä on se tarkka lainaus. Uusien polttomoottoriautojen myynti voidaan kieltää 2030-luvulle tultaessa. 30-luvulla... Ja teistä ainoastaan Heidi Hautala oli samaa mieltä. Joo. Nyt haluaisin kyllä kuulla sinulta, että miksi tämä linja? No ensinnäkin mä olen sitä mieltä, että ajatus siitä, että nyt ei saa polttomoottoriautolla ajaa, on ilman muuta hölmö ajatus. Niillä pitää voida ajaa ja pitää voida ajaa 30-luvulla ja pitää voida ajaa niin kuin 40-luvullakin. Mutta kun 30-luvulle tullaan, mä en tarkkaan vuotta sano, vaan 30-luvulle tultaessa. Minä pidän täysin mahdollisena, että siinä vaiheessa polttomoottoriautojen siis käyttö, valmistus tai markkinointi uusien sellaisten kiellettäisiin. Ei vanhojen ollenkaan. Eurooppalaiset suuret autonvalmistajat, useimmat niistä ovat tehneet juuri tällaisen päätöksen. Ja se, mitä tässä sanoo, niin se rojaa tasan tarkkaan siihen. Mitään sellaisia hölmöjä ratkaisuja, mitä mä kuulen, että nyt ei saa ajaa polttomoottoriautoilla ja että sitten niitä pitää verottaa ja ne rahat pitää käyttää sähköautojen hankintaa, kun päivänä en sellaista kannata. No niin. Ja nyt pyydän muiltakin panelisteilta erittäin konkreettisia. Tässä lentoveron tuli jo kanta, nyt tuli polttomoottoriautoihin. Konkreettisia esityksiä siitä, mitä EU voisi tehdä niihin päästövähennyksiin pääsemiseksi, jota ainakin te kaikki muut kannatatte. Sinulla on eri linja. Henna Virkkunen. Jos mäkin sitten sanon siihen myöhemmin, vaikka lentojen osalta mä en kannata lentoveroa, koska meillä on Euroopan lennot jo päästökaupassa ja mun mielestä meillä ei pidä tehdä päällekkäisiä järjestelmiä. Ja lentojen osalta voidaan vähentää päästöjä merkittävästi, kun saadaan tämä yhteinen eurooppalainen ilmatila, saadaan 10% päästöjä vähennettyä sillä, että reititetään koneita järkevämmin. Samoin me on investoitu paljon myös tähän lentokoneiden teknologiaan, moottoriteknologiaan ja tietenkin Suomessa on kehitetty myös uusiutuva polttoaine lentokoneisiin. Eli lentoliikenteessä samoin kuin muussakin liikenteessä tarvitaan useita eri ratkaisuja, koska haasteet on niin suuret. Mä en kannata polttomoottoriautojen kieltämistä, eikä Euroopan unionissa ole tämmöistä päätöstä tehty. Me juuri hyväksyttiin hiljattain uusi asetus, jossa henkilöautoilta edellytetään niiden valmistajilta, että vuonna 2030 uusien autojen pitää tuottaa 37% vähemmän päästöjä kuin tämänhetkisten autojen. Ja se tarkoittaa kyllä sitä, että se tulee ajamaan aika voimakkaasti sähköautoihin. Mä oon sitä mieltä, että meidän pitäisi olla teknologian neutraaleja meidän päätöksissä. Eli teollisuuden pitää hakea ne tavat, miten tehokkaimmin vähennetään päästöjä. Mutta nyt tämä sähköistys tulee etenemään. Mä vaan sanon sen, että Suomessa on tässä erittäin isot mahdollisuudet tähän liikenteen sähköistykseen liittyen. Täällä asiantuntijat tuntee erittäin hyvin nämä tavoitteet tästä eurooppalaisesta akkuklusterista, ja Suomella on siinä paljon annettavaa. Mutta nyt se kaikkein tärkein keino, jota sinä ja kokoomus ajatte EU:ssa siihen, että siihen kunnianhimoiseen päästövähennystavoitteeseen päästäisiin, niin mikä se on? Se yksi kaikkein tärkein keino, nostaa esiin. Nyt on ehkä hyvä todeta se, että nämä päätökset, mitä me on nyt tehty, niin arvion mukaan näillä saadaan vähennettyä 45% päästöjä sinne vuoteen 2030 mennessä, mutta meidän pitää nyt tiukentaa se tavoite 55%, ja se edellyttää kyllä toimia kaikilla toimialoilla. Liikenne on varmasti niistä ihan kärjessä sen johdosta, että se on ainoa toimiala, missä päästöt on vaan kasvaneet. Ja se konkreettinen
Pekkarinen toimi nyt sitten vielä liittyen siihen liikenteeseen, erityisesti ei näistä, jos ei ole se, mitä Mauri Pekkarinen tässä ehdottaa. Ei näistä mikään yksi yksittäinen siihen liittyen. Ei maantieliikenne, ei lentoliikenne, eikä laivaliikenne, ei niissä missään ole mitään yksittäistä, millä se voidaan tehdä, vaan useilla eri toimenpiteillä. Mainitsen niistä yksi. Nämä henkilöautojen päästöjen vähentäminen. Maantieliikenne on isoin päästöjen tuottaja Euroopassa. Ja millä sitä Euroopan unionissa säädellään? Että sillä, että me ollaan just hyväksytty asetus henkilöautoille, kuinka paljon vähemmän päästöjä jatkossa henkilöautojen pitää tuottaa. Ja ensimmäistä kertaa myös kuorma-autoille tämä asetus myös vahvistettu. Hyvä. Nyt tuli konkreettia. Samantyyppistä konkreettia kaipaan Eero Heinaluomalta. Eli nyt yksi tärkein konkreettinen esitys siitä, että miten siihen kunnianhimoiseen päästötavoitteeseen voidaan päästä. Tärkein yksittäinen toimenpide, jonka EU voi tehdä sen lisäksi, mitä se on nyt päättänyt ja mitkä on valmistelussa, on se, että Euroopan unioni edellyttää, että Yhdysvallat palaa Pariisin ilmastosopimukseen. Se on tärkein asia, josta hämmästyttää vähän on puhuttu ennen eduskuntavaaleja ja joka ei myöskään tässä ole ollut esillä. Ei mitenkään ole ajateltavissa, että näissä ilmastotalkoissa voitaisiin onnistua, jos suurin kansantalous, joka on myös hyvinvoinnissaan edellä muita, jättäytyy ulkopuolella. Sen takia Euroopan unionin pitää kyetä sanomaan selkeällä äänellä, että me edellytämme, että Yhdysvallat palaa Pariisin ilmastosopimukseen, ottaa oman sitoumuksensa vakavissaan. Ja sitten, jos Yhdysvallat ei ole tähän valmis, niin sitten täytyy edetä sitä linjaa, että Euroopan unioni valmistelee hiilitulleja niille maille, jotka jäävät näiden ilmastovelvoitteiden ulkopuolelle. Muuten tämä ei tule taloudellisesti tämä yhtälö menemään umpeen, että me laitamme omat juttumme kuntoon ja sitä tulee tietty määrä rasitteita meidän taloudelle ja sitten jotkut toiset tuo samalle markkinalle vapaamatkustajina tuotteita. Eli Yhdysvalloista pitää rohjata vihdoin ja viimein puhua ja heidät tarvitaan tähän Pariisin ilmastosopimukseen. Ei kehitysmaatkaan tule ottamaan tätä vakavissaan, jos USA ulkona alo sallitaan. Kiitos konkreettista ja selkeää näkemystä. Heidi Hautala, mikä on vihreiden ykköstavoite? No, ympäristötaloustieteilijöiden mukaan kaikkein tehokkain ohjauskeino olisi yleinen hiilivero, joka olisi mahdollista varmaankin teoriassa säätää EU-tasolla ja sitten yrittää viedä se kansainvälisiin neuvotteluihin. Nythän Guterres, YK:n pääsihteeri, on niin huolissaan ilmastonmuutoksen vaikutuksista ja etenemisestä, että hän on kutsunut koolle YK:n ylimääräisen ilmastohuippukokouksen syyskuussa. Ja nyt kun tulee tämä Suomen puheenjohtajakausi, niin nyt olisi mun mielestä erittäin hienoa, jos täällä suomalaiseen hyvään yhteistoimintatapaan niin muodostettaisiin joku todella hyvä strateginen aloite. Macron on ottanut, tietysti hän on vähän tämmöinen niin kuin ideageneraattori, josta niin kuin 10 ideasta ehkä yksi on toteuttamiskelpoinen, mutta ei se mitään, se on hyvä, että hän visioi, mutta hän on ottanut myös tämän hiiliveron esiin, siis jonkinlainen pohjahinta hiilipäästöille, ja se ohjaisi niin kuin kaikkia tuotantoa ja kulutusta. Sitten haluan sanoa, että mulla ei ole yhtään niin optimistinen käsitys kuin Hennalla ja Eerolla siitä, että täällä nyt lähes kaikki on jo tehty, jota tarvitaan. Enhän mä niin saa. No kyllä te vähän annatte ymmärtää niin, että mennään, niin kuin, että Amerikan mukaan oli sun. No mutta kun yksi keino pyydetään, laiteta toistemme suuhun sanoja, sanoin, että sen lisäksi mitä EU on tähän mennessä tehnyt ja mitä se on parhaillaan valmistelemassa. Joo, mutta ne ei riitä. Mutta yksi keino, Heidi, niin se oli ihan sanoa se, että 60-70% kansainvälisestä kaupasta on niin kuin jäljitettävissä erilaisiin hankintaketjuihin. Ja tämä on juuri se syy, minkä takia mä olen perustanut tämän vastuullisen yritystoiminnan ryhmän. Koska meidän pitää myös ottaa nämä kaikki mahdolliset eettiset ja ympäristö- ja ilmastovaikutukset huomioon, joka tulee meidän epäsuorista päästöistä. Me ollaan ulkoistettu hirveän määrä päästöjä ja niihin maihin, jotka tuottaa meille kaakaota ja tekstiilejä ja kaikkea mahdollista. Ja siihen pitää puuttua, se pitää tehdä läpinäkyväksi. Tällainen Euroopan tason yritysvastuulaki olisi mun mielestä erittäin hyvä väline siihen. Ja Jussi Halla-aho, arvaanko oikein, jos sanot ja puhut hiilitulleista, jos puhutaan yhdestä keinosta, minkä haluat nostaa esiin? Voin puhua niistäkin. Tässä alustuksessa mainittiin se, että EU tuottaa hiukan alle 10% maailman tai kasvihuonepäästöistä. Kuitenkin EU vastaa noin 20% maailman bruttokansantuotteesta. Ja kyllä tämä osoittaa sen, että Eurooppa on jo aika pitkällä omissa päästövähennyksissään. Ja hiilitullit, no vasemmisto yleensä kääntää tykinpiiput kohti Yhdysvaltoja, mutta kyllä tässä kuitenkin on katsottava aika tarkkaan, mitä Kiinassa ja Intiassa tapahtuu, koska niissä päästöjen määrät kasvavat räjähdysmäisesti kaiken aikaa. Ja jos Eurooppa liian kunnianhimoisella
alueellisella kunnianhimolla sysää omaa tuotantoaan Kiinan kaltaisiin maihin, niin se kokonaisefekti ilmaston kannalta on tietenkin kielteinen. Ajatellaan vaikka tätä EU:n päästökauppajärjestelmää. Se on toki vähentänyt päästöjä EU:n alueella, mutta se on toisaalta sysännyt esimerkiksi teräksen tuotantoa merkittävässä määrin Kiinaan, mikä ei ole ilmaston ja ympäristön kannalta hyvä asia. Eli kun me puhutaan ilmaston kaltaisesta globaalista, kirjaimellisesti globaalista asiasta, niin sen sijaan, että me moraaliposeeraamme täällä ja taputtelemme itseämme selkään hyvin kunnianhimoisista tavoitteista ja niihin pääsemisestä, meidän pitää ajatella omien ratkaisujemme kokonaisvaikutuksia. Tämä pätee näihin sellutehtaisiinkin, jotka tässä mainittiin. On parempi vaihtoehto, että Suomi tuottaa kestävällä ja vastuullisella tavalla sellua täällä, kuin että annetaan Kiinan parturoida Etelä-Aasian sademetsiä ja tuottaa se sama tuote siellä. No tähän haluaisinkin oikeastaan kysyä. Mauri Pekkarinen, ehdottomasti saat vastata tämän kierroksen päätteeksi, kyllä, mutta lyhyen kommentin Heidi Hautalalta, koska vihreät ajaa kuitenkin sitä kaikkein kunnianhimoisinta ilmastopolitiikkaa, niin näetkö riskiä siitä, mitä Jussi tässä puhui, eli että jos Euroopassa tehdään erittäin kunnianhimoista politiikkaa, niin ilmaston kannalta se voi lopulta olla huono asia, jos silloin sitä tuotantoa menee paljon niihin maihin, joissa ilmastosta vähän välitetään. Näetkö riskiä? Ja no, nyt lyhyt vastaus pyydän, no, jos onnistuu. Esimerkiksi tämä Climate Leadership Council, jossa on erittäin merkittävä osa tässä salissa istuvien yritysten ylimmästä johdosta, niin sehän on juuri sellainen yhteenliittymä, joka tarvitaan kertomaan, että Suomi tuottaa valtavasti ratkaisuja. Ja jos on korkeatasoiset, kunnianhimoiset tämmöiset niin kuin ikään kuin keinot torjua ilmastonmuutosta, niin se luo valtavasti markkinoita ja mahdollisuuksia. Ja näihin pitää tarttua, ja sen takia mä en ole huolissani tästä. Eli et näe riskiä siihen? No en, ja koska Euroopan unioni on kuitenkin iso markkinavoima, sitten sillä on vaikutusta nimenomaan ehkä kaupan kautta muihin maailman toimijoihin. No, ja Mauri Pekkarinen, nyt se keskustan olennaisin keino osallistua näihin ilmastotalkoisiin EU:n tasolla. Joo, kun toimittaja äsken tarjosi mulle sitä, että autojen valmistaminen tai myyminen 30-luvulla ei kun se olet esittänyt aivan oikein, se ei ole kyllä keskustan mikään prioriteetti siellä, vaan että kun siinä mä tarkemmin kirjoitin, että 30-luvulla ja näin voitaisiin menetellä, ja se perustui ihan tasan tarkkaan siihen, mikä on eurooppalaisten auton valmistaminen. Mutta ei nyt puhuta enää niistä autoista, jos ei se ole teidän pääkeino. Ei ole, mutta kun sä tarjosit sitä vähän väkisin, niin mä kerron, että se on tää se kanta. Tärkein keino vähentää päästöjä, selviä, niin kuin Suomen osalta hoitaa ilmastokysymystä, on uusiutuvien päästöttömien raaka-aineiden hyödyntäminen rakentamisessa, teollisessa tuotannossa ja energiatuotannossa. Ja siinä bio on se tärkeä juttu. Ja se taas kytkeytyy metsiin ja metsien käyttöön ja peltojen käyttöön ja niin poispäin. Näillä toimin Suomi osaltaan ottaa pisimmät askeleet, mitä millään muulla keinoilla. Mutta nyt kysyn sitä EU-linjaa, sitä keskustan EU-linjaa. Mitä ajatte siellä, että EU:n pitäisi tehdä? EU:n pitäisi omalta osaltaan päästökauppaa tarkistaa. Tätä kerrointa voitaisiin jonkun verran niin kuin korjata, mikä tällä hetkellä vähentää niin kuin päästöjen määrää. Tällä hetkellä päästöoikeuden hinta on kuitenkin 26 euroa suurin piirtein tonnilta. Se on jo aika korkealla tasolla. Kovin paljon sitä ruuvia ei kannata kiristää. Mä olen aika lailla tässä tuon Jussin kanssa samaa mieltä, että ei meidän pidä tehdä siellä sellaisia ratkaisuja kuitenkaan EU:ssa, jotka vievät meiltä Euroopasta pois sellaisen tuotannon, jonka me teemme niin kuin huikeasti energiatehokkaammin, huikeasti puhtaimmin ja ympäristön kannalta ehdottomasti parhaalla mahdollisella tavalla. Ja tässä kun johdin yhtä semmoista kurjaa työryhmää, yritystukityöryhmää, niin kyllä silloin siellä kaikki oli sitä mieltä, että ei muuta kuin liikenteen veroja pitäisi kiristää ja sitä kautta minun mielestä johtaa Suomea siihen, että suomalainen teollisuus, jonka tuotanto tapahtuu ympäri Suomenniemen, sen kustannuskilpailukyky olisi heikentynyt entisestään. Kyllä meidän täytyy Suomen ja Euroopan, siis molempien, pitää huolta siitä, että meidän kilpailukyky maailmassa säilyy. Me samalla voidaan sitä teknologiaa edistää, jolla koko maailma voi meidän teknologiaa hyödyntää ja vähentää päästöjä entistä nopeammin. No nyt loistavasti johdattelit meidät seuraavaan aiheeseen, nimittäin puhutaan siitä, mikä on taatusti tämänkin yleisön, lähinnä tämänkin yleisön sydämiä, puhutaan taloudesta. Nimittäin tässä mielessä maailmassa on paljon tekeillä, johon on tänäänkin jo viitattu. On kauppasotaa suurvaltojen välillä ja EU luovii välissä, tekee omia sopimuksia, mahdollisesti ottaa osaa joihinkin
tullikiistoihinkin. Ja samalla pitäisi kehittää sisämarkkinaa. Meillä on 5 miljoonan sisämarkkinan tilalla nyt 500 miljoonan ihmisen sisämarkkina. Pyytäisin teiltä kaikilta erittäin konkreettisia esityksiä siitä, että miten te kehittäisitte tätä sisämarkkinaa niin, että suomalaisten yritysten menestymismahdollisuus siellä paranisi. Henna Virkkunen voi aloittaa. Joo, kyllä mun mielestä se tärkein tavoite varmaan Suomelle erityisesti on se, että suomalaiset yritykset hyödyntäisi enemmän EU:n sisämarkkinaa. Meidän vientihän on edelleenkin todella vahvasti suuryritysten harteilla ja PK-yritykset on arkoja viemään tuotteitaan edes EU-markkinoille. Ja tällä kaudella me on solmittu merkittäviä kauppasopimuksia myös muualle maailmaan, joista tuoreempana isona juuri tämä Japani EU-sopimus, joka samantien poisti miljardin edestä tulleja PK-yrityksiltä. Eli kyllä mä haluaisin paljon enemmän rohkaista suomalaisia yrityksiä hyödyntää näitä EU:n sisämarkkinoita, samoin kuin sitten tietysti näitä kauppasopimuksia, mitä on tehty. Et mä näen, että siinä on nimenomaan tämä EU:n voima Suomen kannalta ja meidän yritysten kannalta. Sisämarkkinat, niiden syventäminen edelleen, kaupan esteiden poistaminen, aktiivinen politiikka kauppasopimusten osalta, mutta tuo, mihin tuossa moderaattori viittasi, niin me ollaan nyt tämmöisessä uudessa tilanteessa kyllä, että tämmöinen voimapolitiikka on palannut kansainvälisille areenoille ja noi suurvallat irtautuu näistä monista kansainvälisistä sopimuksista ja nyt tarvitaan vahvaa Euroopan unionia nimenomaan puolustamaan sääntöihin perustuvaa kansainvälistä järjestelmää. Mauri Pekkarinen. Joo, ensinnäkin, niin kyllähän Eurooppa siinä on vähän huonossa jamassa. Nyt toisen kerran jo voi yhtymää vähän siihen, mitä Jussi tuossa äsken sanoi, että eihän tämä euroalue ole optimaalinen valuutta-alue. Että kyllä me törmätään vielä monta kertaa tulevaisuudessa niihin ongelmiin, mitkä johtuu nimenomaan siitä, että niin erilaiset taloudet on pakattu väkisi samaan rahaliittoon. Ja kun näin on tapahtunut, me ei vain ne muutamat, jotka elää väärin, vaan kaikki eurossa olevat joutuvat siitä kärsimään. Mutta että kun sinne on menty, sieltä noin vaan pois hyppääminen ei onnistu. Aikanaan se oli väärä ratkaisu, että sinne ylipäänsä mentiin, mutta se on sitten toinen tarina. Nyt sieltä ei voida pois hypätä. Sisämarkkinoiden kohentamisen teollisuuden osalta mielestäni sisämarkkinat toimii jo kohtuullisen hyvin. Palveluiden osalta ei. Ei ole olemassa kunnollisia sisämarkkinoita. Ja se tietysti johtuu paljon siitä, että eri Euroopan maissa on erilaisia säädöksiä liittyviin työoloihin, sosiaaliseen turvallisuuteen ja monen moisiin tämän tapaisiin asioihin. Ja tästä syystä palvelun vieminen eri puolille Eurooppaa, palvelujen tuominen sieltä tänne on paljon vaikeampaa kuin teollisissa tuotteissa. Mutta oma erityinen lukunsa ovat kyllä digitaaliset sisämarkkinat. Ne ei meinaakaan toimia. Eikä Suomikaan tässä ihan kaikkia ole tehnyt, vaikka ehdottomasti on niin kuin koko Euroopan kärjessä. Seuraavalla nyt alkavalla kaudella pitäisi itse asiassa juuri digimarkkinoiden paneminen kuntoon olla yksi tärkein, ehkä yksi tärkeimmistä sisämarkkina-asioista. No semmoinen konkreettinen keino. Nyt puhut, että pannaan kuntoon ja parannetaan palveluiden niin kuin asemaa sisämarkkinoilla. Miten? No siten, että ensinnäkin pitää olla teknisesti edellytykset siihen, että digitaaliset markkinat toimii. Koko Eurooppa ei ole sellaisten digiyhteyksien piirissä, että se käytännössä toimisi. Ja toisekseen ne pelisäännöt, millä toimitaan niin kuin sähköisesti ja digimaailmassa, siinä on vielä erittäin paljon esteitä ja ne esteet pitäisi niin kuin poistaa. Eli joita tässä hankkeita budjetista laitetaan rahaa, että parannetaan näitä asioita? Siis budjetissa on rahaa näihin tarkoituksiin. Sitä, ja nyt komission esityksessä vielä enemmän kuin aikaisemmin. Ja sitä pitää käyttää näihin tarkoituksiin, mutta ei ottaa käyttöön sitä digitoimintojen veroa, mistä täällä puhutaan, koska siinä Suomi olisi maksaja ja ne suuret amerikkalaiset ja muut, ei välttämättä edes eurooppalaiset, ne olisi siinä voittajia. Siitä syystä mä sanon, puheenjohtajakin kiinnittää tähän huomiota, ei tällaiselle verolle yhteiselle eurooppalaiselle. Jatketaan kierrosta. Eero Heinaluoma. No, tämä koko keskustelu sisämarkkinoiden toimivuudesta, joka on meille tärkeä, niin osoittaa, minkä takia ajatus siitä, että menemme pelkkään tulliliittoon, on meidän etujen vastainen ja torjuttava ja pelottava ajatus. Et me tarvitaan yhteiset pelisäännöt, jotta kaikki firmat pääsevät näille markkinoille. Otan sitten yhden esimerkin, mikä on ongelma näillä markkinoilla tällä hetkellä, ja se on eri standardeilla, erilaisella kuluttajasuojalla tapahtuva ulkomaantuonti erityisesti Kiinasta. Tai se ilmiö, joka on jatkunut aivan liian pitkään, että Suomen ja Euroopan postilaitokset tukevat tätä Kiinan halpatuontia, josta laskutetaan naurettavia summia. No, nyt alkaa olla yhteisymmärrys ja päätöksenteko seuraa perässä, että tähän pitää puuttua. Eli samalla kun me tehdään
pelisääntöjä sisämarkkinoille ja palvelupuolella voidaan mennä eteenpäin, niin meidän pitää katsoa, että ne, jotka tulevat näille samoille markkinoille, esimerkiksi kiinalaiset, noudattavat samoja ehtoja esimerkiksi liittyen tuoteturvallisuuteen tai kuluttajan suojaan. Siinä meidän pitää olla paljon kovempia kuin mitä olemme olleet. Tiukempaa valvontaa siis muun muassa. Se tarkoittaa tiukempaa valvontaa, mutta myös sitten ehtoja sille, että jotta tuotteet näille markkinoille, sun pitää sitoutua samanlaisiin velvoitteisiin, mitä täällä meillä Suomessa ja jo muualla Euroopassa esimerkiksi kuluttajan suojan osalta on säädetty. Heidi Hautala, miten sinä parantaisit suomalaisyritysten asemaa sisämarkkinoilla? No tästä äskeisestä tämä on kiinnostava. Siis Jyrki Katainenhan on puhunut siitä, että kun meillä on nyt tämä kiertokäyttömuovin käyttöä rajoittava direktiivi, että nyt olisi mahdollista ikään kuin kauppasuhteiden kautta Kiinan kanssa lähteä kehittämään yhteisiä standardeja muovilajeille, jolloin tavallaan niin kuin myös niiden hyödyntäminen ja ehkä niiden käytön vähentäminenkin tulee helpommaksi. Että tässä niin kuin ihan kauppasuhteissa on paljon tämän tyyppistä, mikä ikään kuin parantaisi meidän sisämarkkinoiden ja kuluttajien oikeuksien niin kuin tilannetta ja laatua. Mutta kilpailupolitiikasta, tämä on visainen kysymys, että olisiko esimerkiksi komission pitänyt estää tämä Siemensin ja Alstomin yhdistyminen siinä pelossa, että markkinoilta poistuu niin kuin merkittäviä kilpailijoita, jotka tuottaa järjestelmiä noille erittäin nopeille junille. Koska meidän pitää ajatella myös sitä, että Euroopassa... Mikä on vastauksesi, kun heitit kiinnostavan kysymyksen, niin kerro myös vastaus, mitä itse ajattelet? No, tämä on aito dilemma, että pitäisikö ajatella niin, että itse asiassa eurooppalaisten yritysten pitäisi pystyä kasvamaan niin suuriksi, että niillä on globaalit markkinat paremmin tarjolla. Tämä on melkein kysymys enemmän kuin vastaus. Ja sitten mä ajattelisin, että tässä digitalisaatiossa, siinähän on nyt tehty aika paljon, nyt on verkkokaupan tämä digitaalisia sisältöjä koskeva verkkokauppadirektiivi on ollut myöskin tavarakauppaa koskeva verkkokauppadirektiivi, joka palvelee sekä yrityksiä, jotka tuottaa verkkokauppaan tuotteita, että kuluttajia. Verotuksesta sanoisin, että mä olen sitä mieltä, että sisämarkkinat olisi täydellisiä, jos meillä olisi mahdollisuus esimerkiksi säätää Euroopan tasoisia vaikkapa juomapakkausveroja. Ja itse asiassa kun Euroopan parlamentti kuuluu niihin, jotka haluaisivat, että Euroopan unionin taloutta ja budjettia voidaan rahoittaa myöskin omilla varoilla, niin tämmöinen vero voisi olla hyvä lähde. Mä kannatan sitä paljon enemmän kuin esimerkiksi digiveroa. Kiitos. Tässä tuli jo paljon sanottavaa. Jussi Halla-aho, miten parantaisit suomalaisyrityksen mahdollisuuksia? No, sisämarkkinoiden kehittäminen minun mielestäni tarkoittaa ennen kaikkea sisämarkkinoissa olevien vikojen korjaamista. Ja yksi ongelma on se, että vaikka tavara esimerkiksi liikkuu vapaasti sisämarkkinoilla, niin tavaran valmistaminen ei tapahdu samoilla ehdoilla eri maissa. Viittaan esimerkiksi sähköveron tasoon, päästökauppakompensaatioiden tasoon, jotka ovat jostakin syystä kansallisella tasolla päätettäviä asioita. Ja näissä asioissa Suomi kyllä sahaa omaa oksaansa tai potkii itseään nilkkoihin ja heikentää meidän yritystemme kilpailukykyä muiden sisämarkkinoihin kuuluvien maiden teollisuuden kanssa. No, niitä ongelmia, joita pitää ratkaista, liittyy myös työvoiman vapaaseen liikkumiseen, koska se synnyttää painetta, niin kuin on nähty, yhdenmukaistaa sosiaaliturvajärjestelmiä. Ja sosiaaliturvajärjestelmät kuitenkin kuuluvat kansalliseen kompetenssiin. Tähän joudutaan tavalla tai toisella ottamaan kantaa ennemmin tai myöhemmin. Mut nyt lyhyesti, mikä on se yksi keino? Mitä tekisit nyt? Mitä perussuomalaiset tulee ajamaan? Sisämarkkinoita ei voida muuttaa epätäydellisestä täydelliseksi yhdellä keinolla, ja on ihan turha yrittää keksiä yhtä tai kahta tai edes kolmea yksittäistä pointtia, jolla tämä ongelma ratkaista. Mutta jostainhan pitää aloittaa, jotain kyllä, pitää ajaa, aivan, jos haluaa. Kuten muutkin keskustelijat, minä yritän nostaa tässä esille niitä ongelmia, joita minun nähdäkseni tällä hetkellä sisämarkkinoilla on. Minä yritän kysyä ratkaisuja. Minä yritän myös, joo. Niihin ongelmiin. Ratkaisuja ei voida keksiä ongelmiin, ellei ongelmia ensin määritellä ja tunnisteta, ja sitä yritän tässä parhaani mukaan tehdä. Erilaiset kansallisesti päätettävät verotusjärjestelmät on ihan selkeä ongelma, jos meillä palvelut ja pääomat liikkuvat vapaasti. Se johtaa varsinkin suuryritysten verokikkailuun, jolla on tietysti monenlaisia moraalisia ja taloudellisia vaikutuksia. Näissä asioissa joudutaan tekemään ratkaisuja, peruutetaanko integraatiossa
Kannatatko yhteistä verokantaa esimerkiksi kaikille? En kannata, mutta en myöskään kannata sitä illuusiota kuin keskusta, että voisimme pysytellä siinä, missä olemme nyt, koska sitten me olemme näiden ongelmien kanssa tekemisissä ikuisesti. Sun paispiina. No niin, hyvä yleisö. Yritin tässä kiirehtiä osin senkin takia, että näen, että täällä pitäisi jo lopettaa, mutta kiitos tästä vastauksesta ja kiitos teille kaikille. Ja haluan kuitenkin kestät sen vielä, että jokainen 15 sekunnilla kertoo tälle yleisölle läsnä ja striimien äärellä olevalle yleisölle, miksi juuri sinua tai sinun edustamasi puoluetta pitäisi näissä eurovaaleissa äänestää. Lähdetään sieltä. 15 sekuntia. Joo, keskusta on realistisen Euroopan kannattaja, ei lisää integraatiota, turha byrokratia pois ja EU:ssa pitää valvoa Suomen asiaa. Mä olen aika kokenut ollut pitkään ministerinä, istunut Euroopan ministerineuvostoon jäsenenä pitempään kuin yksikään toinen suomalainen. Mä katson, että siellä on saanut kokemusta, jota tarvitaan, jos tulee valituksi Euroopan parlamenttiin. Kiitos, se oli ehkä vähän reilu 15 sekuntia. Henna Virkkunen. Mä haluan, että Eurooppa on tulevaisuudessa semmoinen paikka, mihin kaikki maailman lahjakkaimmat ja ahkerimmat ihmiset haluaa tulla tekemään työtä, yrittämään, menestymään, kasvattamaan yrityksiä. Mä haluan, että Eurooppa on semmoinen paikka, missä yritykset haluaa kasvaa ja kehittyä, investoida ja innovoida. Ja sen eteen tuun tekemään työtä. Kiitos. Ja Eero Heinäluoma. Rakentava, aktiivinen ja aloitteellinen, myönteinen EU-yhteistyön linja. Ja kun näin toimii eri paikoissa, mukaan lukien EU-parlamentti, saa myös ymmärrystä niille meille suomalaisille aidosti tärkeille asioille, joissa tulemme tarvitsemaan ymmärrystä muilta, liittyy vaikkapa muun muassa metsäasioihin. Ja Heidi Hautala. Euroopan parlamentti on keskeinen toimija, kun pyritään edistämään Euroopassa ja maailmassa kestävää kehitystä. Ja Euroopan parlamentti on myös kansalaisten oikeuksien puolustaja, eli kannattaa äänestää näissä vaaleissa. Ja Jussi Halla-aho. Perussuomalaiset haluaa EU:n, joka puolustaa eurooppalaisia arvoja, ja muun muassa tämän vuoksi me vastustamme muuttoliikettä sellaisista paikoista, jossa vallitsevat ihan toisenlaiset arvot. No niin, oikein paljon kiitoksia kaikille panelisteille. Kiitos teille. Kiitos minunkin puolestani, ja sitten saanko pyytää lavalle Jyri Häkämies. Joo. No niin, hyvät naiset ja miehet, kiitokset panelisteille, mutta palataan tähän seminaarin lopuksi loppusanojen verran kotimaan asioihin, käytyihin eduskuntavaaleihin, sen jälkeiseen tilanteeseen ja Säätytalolle. Perusteluja ei varmaan tälle yleisö tarvitse kertoa. Se, mitä Säätytalolla päätetään, vaikuttaa yritysten toimintaedellytyksen kasvuun ja työllisyyteen todella paljon, mutta todellakin, niin mistä eduskuntavaaleissa sitten puhuttiin? Muun muassa tällaisista asioista, että, ja erityisesti vaalien jälkeen, että Suomessa tarvitaan muutos, koska Suomessa eriarvoisuus ja tuloerot ovat kasvaneet, ja että leikkauspolitiikan aika on ohi, ja että säästämisen aika on ohi. Tämän tyyppisiä lauseita, mielipiteitä varmasti esitettiin ja myöskin vaalien jälkeen, että haetaan muutosta tälle. Ja tälle säästämiselle tuli arvovaltainen kommentti tältä herralta, joka totesi, että hänen kielenkäytössään säästäminen tarkoittaa sitä, että jotain jää säästöön, mutta eihän tässä mitään ole jäänyt säästöön, vaan on velkaannuttu koko ajan lisää. Niinhän se Heinäluomakin tuossa äsken vakuutti, että hänen jälkeensä on vain velkaannuttu lisää. Oho. Ja tämä on tietysti hyvin vakava haaste siinä mielessä, että tämä graafi kuvaa sitä, mitä meillä on edessä. Kaikki tiedämme, että ikäsidonnaiset menot Suomessa kasvavat hurjaa vauhtia. Suomi ikääntyy Euroopassa nopeinta vauhtia seuraavat parikymmentä vuotta. Ja ilman uusia toimenpiteitä, niin velkamme uhkaa kasvaa jo tämän vaalikauden lopulla. Saatetaan mennä uudelleen 60% yli, mikäli
emme onnistu erityisesti yhdessä asiassa, ja se on aivan keskeistä. Se on se, että työllisyysaste saadaan mahdollisimman korkeaksi. Ja tuohon tuloerojen kasvuun tässä kommentti, se ei varmasti kaikille näy, mutta tuo otsikko kyllä. Eli hyvin keskeisesti hitsaa yhteen sen johtopäätöksen, että kun työllisyys kasvaa, niin tuloerot kapenevat. Tämä on tutkimus, joka talousneuvosto tilasi. Siellä on Olli Kärkkäinen ja Tervola-nimiset tutkijat tutkineet. Eli kun otetaan huomioon tällä menneellä vaalikaudella kasvanut työllisyys, niin tuloerot ovat kaventuneet. Siis tuloerot ovat kaventuneet parantuneen työllisyystilanteen takia. Tämä on tärkeä johtopäätös, joka meidän pitää muistaa. Tässä on aika iso summa, mikä on 8 miljardia. Olen antanut kertoa itselleni, että tämä 8 miljardia oli se summa, joka tuolla Säätytalolla niiden ilmiötyöryhmien tuloksena oli se yhteenlaskettu saldo, eli tämän verran siellä ideoitiin hyviä parannuksia, hyviä menokohteita, 8 miljardia. Ja oliko niin, että täällä arvuuteltiin, että se jakovara tai panostusvara tällä hallituksella olisi miljardin verran. Aikamoinen käppi on nyt 8 siirtyä yhteen, ja siitä varmaan siellä parhaillaan keskustellaan. Odotuksia menoesityksistä on paljon, mutta reunukset ovat ahtaat. Ja me täällä EK:ssa tietysti odotamme ja vaikutamme toivon mukaan siihen, että minkälaisia linjauksia Säätytalolla tehdään. Ja meidän näkökulma on puhtaasti se, että miten nämä päätökset tukevat kasvua, yritysten kasvua ja sitä kautta työllisyyttä. Vain siten syntyy kestävää, aitoa, oikeata hyvinvointiyhteiskunnan rahoituspohjaa. Meillä ei ole suosikki hallituspohjaa, vaan me tarkastelemme tuota hallitusohjelmaa yritysten näkökulmasta. Ja tällaisen kolmikentän kautta voitaisiin sitä vaikka arvioida sen tiedon valossa, mitä meillä tällä hetkellä on olemassa, ja kenties vähän epäillä. Eli meillä on käsitys, että tuleva hallitus tekisi merkittäviä satsauksia liikenneväyliin. Ja uskon, että tässä salissa on sille voimakasta kannatusta. Väylillä on suora vaikutus yritysten kuljetuskustannuksiin. Me Suomesta lähdemme takamatkalta muutoinkin päämarkkina-alueelle. Eli satsaukset liikenneväyliin varmasti parantavat yritysten kilpailukykyä ja ovat kannatettavia. Toinen, mistä on paljon puhuttu, on se, että tutkimukseen ja kehitykseen T&K:hon tämä tuleva hallitus satsaisi enemmän, ja sille myöskin vahva kannatus. Sillä rakennetaan sitä tulevaisuuden kasvua, ja näin ollen niin hyvin tärkeä. Jos edelleen tuo hallitus sitten teollisuuden toimintaedellytyksiä parantaa vaikkapa sähköverotuksen muutoksilla, niin edelleen kannatettavaa. Äskeisessä paneelissa puhuttiin EU:n kehittämisestä ja erityisesti kauppapolitiikan osalta. EU on se viitekehys, se toimija suomalaisten yritysten puolesta, jota me haluamme vahvistaa. On ihan selvää, että tämän tyyppisessä tilanteessa, jossa Kiina ja Yhdysvallat neuvottelevat ja pörsistelevät toisilleen, niin pieni Suomi murskautuisi sinne ikään kuin niiden vaikutusten jalkoihin ilman, että meillä on voimakas EU, jonka kauppapoliittinen toimintakyky olisi entistä vahvemmin. No, mitä miinuksia sitten? Mikäli tuolla hallitusneuvottelussa päädytään siihen, että kulutetaan ennen kuin tienataan, niin se vähän huolestuttaa. Me olemme esittäneet, että erilaisilla menolisäyksillä olisi tämmöinen työllisyysastelukko, että jos hallitus puolessa välissä pääsisi vaikka 74,2% työllisyysasteeseen, niin sitten voitaisiin johonkin panostaa taas lisää. Ei niin, että heti vaalikauden alussa päätetään, että panostetaan lisää ja sitten toivotaan, että sitä työllisyyskehitystä saadaan perään. Monenlaisia veron kiristyksiä, veron korotuksia on heitetty ilmaan. On puhuttu lähdeverosta, on puhuttu osinkoverotuksesta, on puhuttu perintöverotuksen kiristämisestä ja niin edelleen. Tai että työn verotusta ei kevennetä tulevalla vaalikaudella samaan tahtiin kuin ehkä menneinä vuosina. Tämä verotsunami niin huolestuttaa luonnollisesti tässä salissa.
toivon mukaan ne vakuuttelut, joita vaikkapa Mauri Pekkarinen tuossa äsken keskustan suulla sanoi, että yrittämiseen kohdistuvia veroja tämä hallitus ei tule asettamaan, niin toivon mukaan näin tapahtuu. Kannustinloukut, se, että työ olisi aina ensisijasta, niin tässä on iso kysymys, huoli siitä, että onko niin, että tämä hallitus edelleen suosii niin sanotusti passiivituloja työn sijasta. Se tarkoittaa paitsi silloin verotusta, se tarkoittaa työttömyysturvaa, mutta se tarkoittaa myöskin erilaisia potentiaalisia jäykkyyksiä työmarkkinoille. Kuten Pekka Lundmark avaussanoissaan totesi, niin nyt tarvitaan joustavuutta ja päätöksenteon viemistä sinne työpaikoilla, ei lisää jäykkyyksiä tai rajoituksia yrityksille. Onpa siellä Säätytalolla puhuttu milloin yritysvastuulaista tai järjestöjen kanneoikeudesta. Ne on kyllä tälle salille aivan vääriä viestejä, vaan nyt pitää kannustaa yrittäjiä ja omistajia siihen, että investoidaan, työllistetään, kasvetaan ja sitä kautta sitten syntyy sitä rahoituspohjaa. Saa nähdä, missä ajassa hallitus syntyy, varmasti lähipäivinä, jos on syntyäkseen, mutta sen jälkeenkin niin meillä riittää työtä tehtävänä täällä EK:ssa ja yrittäjille, omistajille, jotta tämä kurssi pysyy oikeana ja varmasti kolmikantainen valmistelu sellaisena vahvistuu, siis kolmikantainen, että maan hallitus, palkansaajat ja elinkeinoelämä yhdessä hakevat ratkaisuja. Se ei ole taikalääke ongelmiin, vaan se on yksi tapa valmistella asioita, mutta meidän viesti on kuitenkin hyvin selvä. Näillä sanoilla toivotan teidät tervetulleeksi vielä jäämään tänne lasilliselle ja vaihtamaan mielipiteitä tästä ja ehdokkaille oikein hyvää menestystä vaaleissa. Kiitoksia.